No mua siis tällä hetkellä syytetään ja mä sain tuomion siitä, että elikkä, että mä oon ollut... Morjesta, se on Osmoletti tässä näin uuden videon parissa. Tänään tuotetaan mun aallonkoulussa sarjaa. Ensimmäinen itse asiassa tällä niin kuin Skypen välityksellä. Ja tänään mulla on täällä haastattelussa Opa. Mikä meininki? Hyvä meininki. Täällä ollaan. Siis ihan hyvä fiilis. Mä otan tuomiota. Mulla tulee 31. päivä tuomio. Mä sain käräjäoikeudesta. Mä sain 8,5 vuotta. Mulla haettiin 9 vuotta tuomiota. Sitten mä nyt ootan vaan sitä. Kokea mä vaan ootan tässä. Katsotaan, miten se menee. Okei. Milloin se tulee se niin kuin vastaus tai tuomio? Se hovioikeuden vastaus tulee 31. tätä kuuta, eli tammikuuta. Eli siihen on pari viikkoa vielä. Joo, kyllä. Tänään päästään tällä videolla just puhumaan tarkemmin. Mennään niin kuin syvästi just siihen, että niin kuin, minkä takia sä oot vankilassa. Ja just sille, puhutaan sun uudesta biisistä. Ja puhutaan niin kuin, just sille, niin kuin syvästi sun niin kuin artistimeiningistä ja näin edespäin. Mm-hmm. Tänään meillä on aikaa jo 21 minuuttia vielä. Ja sitten tässä Skypessä ja sitten ensi viikolla otetaan lisää settiä tähän. Tämä on mun ensimmäinen haastattelu, kuten mä sanoin, Skypen kautta. Vähän just silleen piti harjoitella, miten tämä homma toimii ja piti kaikenlaista tekniikkaa ottaa haltuun, että saadaan niin kuin hommas kulaa. Mutta uusi biisi on nyt pihalla, se on ollut ehkä jonkun kuukauden, kaksi nyt pihalla. Millainen fiilis siitä, että siis se meni tosi hyvin. Spotifyssa meni tosi hyvin, mä olin tosi yllättynyt. Se meni mun mielestä top 171, mä sain ilmoituksen Amusilta, että se meni ihan hyvin ja olin mä tyytyväinen siihen. Ja Stön kanssa tehty homma, niin totta kai mä oon sen kanssa aina rullaa kaikki hyvin. Todellakin. Musiikkivideossa olit siinä. Mutta niin olikin, niin on. Siitä oli pitkä aika, joo. Niin on. Siis mä muistan, me tehtiin se 2019. Mä katsoin sen päivän silloin, kun se julkaistiin se video. Se oli mun mielestä ehkä marraskuun ihan alku tai lokakuun loppu. Eli siitä on kuitenkin nyt yli 2 vuotta. Niin mä muistan kyllä sen päivän, mutta silti silleen, että siitä on niin kauan. Niin siitä on vähän silleen, tiiäksä, skidisti unohtanut ehkä, että me tehtiin edes tommonen projekti ja tälleen, mutta se oli oikeesti tosi hauska meininki. Ja just no, silleen, kuten sanoit, että niinku Stöö, sun broidi ja näin, niin se on niinku silleen, että te oot tehnyt pitkään musaa yhdessä ja teillä on niinku yhteinen EP:kin ulkona ja singlejä ulkona. Niin kerro vähän sun yhteistyöstä Eivi Stöön kanssa. Mites niinku, kun te menette studiolle, niin millaista siellä studiolla on? No kun me mennään studiolle, yleensä Stöö kato tekee, se tekee tosi paljon. Ja aina kun mä oon sen kanssa, niin jotenkin siitä varmaan tarttuu sitten semmoinen energia itteenkin, että kun vaan tekee ja luo. Ja se on tosi niin kuin helppoa hänen kanssa. Sillä on turvallinen olla sen kanssa siellä studiolla, koko se katakombi meininki on mun mielestä vitun leija. On. Joo, mä tykkään kokonaan niin kuin se koko ilmapiiri, niin kuin siinä on yleensä vitun hyvä. Todellakin. Niin en mä oikein voi muuta. Siis sen kanssa on tosi helppo tehdä duunia. Just näin. Kerro vähän siitä itse tämän uuden biisin studiosessiosta, eli just niin kuin tämä et halua kuulla. Niin kerro, miten tämä biisi syntyi. Ja just silleen, se meni silleen, että mä joskus olin kuullut kauan sitten, kun Santeri teki jotain biittiä. Sitten siinä oli toi, se, siis mikä just siinä en halua kuulla, niin siinä oli se biitti. Mä kuulin kauan sitten, kun Santeri joskus teki siitä. Ja mä olin silleen, että vittu, tämä on hullu biitti. Tietysti. Sitten jossain vaiheessa me päätettiin, että me tehdään pari biisejä yhdessä Santerin kanssa, niin sitten mä vaan muistin sen biitin. Mä olin silleen, että mä haluan sen biitin, että muistat sä silloin se, että siinä oli jotain semmoista pilipali, sitten Santeri se, että en mä ihan muista. Sitten se kumminkin kattoo, se löysi sen biitin. Sitten mä tein siihen verseen ja sitten mä tein kertsin ja sitten mä sanoin vasta Stöölle, että haluatko sä hypätä tähän. Sitten se teki paremman versen kuin minä. Ja Ajoinko näin? Verso oli kyllä vitun kova. Se on hullu. Mä fiilaan, kun Stöl on hauskoja noit, mikä toi on toi sanaleikkeet ja kaikkea. Just kuten toi sadepilviläppä ja kaikki noin, niin ne on kyllä hauskoja juttuja. Se on niinku se Stöön kermasi. Ja tossa biitissä on hauska se, kun siinä on vähän just tällaista pelivibesta ja semmonen niinku... Mulle tulee vähän semmonen fiilis, että se olisi joku Pleikka kakkosen pelistä, tiedätkö? Ehkä joku sample tai jotain, en mä usko, että se on. Mut siis niinku silleen, että siinä ehkä voisi olla, että se olisi sampletty sitä vanhasta pelistä tai näin. Ja sit kun siinä tulee se rumpu silleen tum, niin sit se on vitulle ja mä fiilaan sieltä tosi paljon. Oikein fiilis. Mennään musavideoon. Mites se musavideo sit niinku... mistä saatte niinku ideoit siihen ja tälleen niinku... No itse asiassa mäkin pystyn vähän vastaamaan tähän jotenkin, koska mä olisin myös messissä vähän kertoa mestoja tälleen, mutta... Niin, mutta kerro vähän silti jengille sille, mistä on niin kuin saatu ideoit ja tälleen näin. No itse asiassa se homma meni näin, että
Mehän mentiin vaan sinne, ei hyvinkään, vaan Hämeenlinnaan. Niin, joo, joo. Hämeenlinnaan me mentiin. Ja... Et se ollut sinä, joka sanoi, että eikö mennä tonne. Ja sähän näin. Joo, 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 niin sanoin, niin sanoin. Joo, mennään tonne ja tänne. Sä olit vittu director, vittu. Niin oli, mä olin siinä vähän silleen, tiiäks. Mä vaan halusin, että sä sanot sen sun suusta, tiiäkö, jengille. Et, no, että toi on mitään käppiä, tiiäks. Sä oot ohjaaja, tiiäks. Mä vasta nyt tajusin, sä ohjasit sen musiikkivideon. No vähän jotain, niin. Mä olin siinä kertoa, että mennään tonne ja tonne Hämeenlinnalle ja sitten se yksi toinen paikka, missä oli paljon klippejä. Ja... Sitten mä olin vähän, että hei, tehdään tää rahajuttu, tiedätkö, pudotellaan rahoja ja kaikkea tollaista. Joo, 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 todellakin. Mm. Mut mistä sait idea, että miksi Hämeenlinnaa? Sano vielä se pätkäs. Mä en muista muuta, että miksi oli silleen. Mä en muista, oliko se silleen, että mä soitin Stölle ja Stöli vaan silleen, että joo, täällä on hyvin mestoi, että mennään vaan jonnekin tänne. Sitten mä olin vaan, joo. Sitten me vaan ajettiin sinne. Tollakin, joo. Mä en muista, että oliko se jotenkin tolleen, mutta ei siinä ollut mitään, niin kuin, mitään, ei ollut mitään master plania. Mä vaan, sä vaan ohjasit se homma ja Läri, ei siinä just mitään muuta. Todellakin, kyllä. Shoutout myös Läri, todellakin. Hyvä meininki. Seuraava juttu on tällainen, niin kuin vielä mä haluan kysyä yhden kysymyksen liittyen tähän, niin kuin, kun ollaan puhuttu susta ja töistä ja näin edespäin. Mm. Niin kerro vähän, niin kuin, että miten niin kuin te tutustutte, koska teillä on kuitenkin silleen paljon, teillä on yhteinen EP ulkona, teillä on yhteisiä singlejä, just silleen niinku, ja just niinsä tää biisi ja Pohjalaahaa ja missä on myös Kube ja yhtenä EP ja näin edespäin, niin miten tuote niinku, mikä tää on niinku, linkannu ja tutustunut? Mä tein silloin Pac-Man biisin, sit siitä meni niinku, mä en oo varma, että oliko se sama päivä suunnilleen, kun se tippui se biisi, niin Stöö lähetti mulle viesti IGC sunnille, että hei, että vitu hyvä biisi ja bla bla bla, että vois mennä joku päivä studioon. Sit mä olin silleen, että joo, että mennään ihmeessä. Mä en tiedä, miten se meni, mutta me oltiin yhtäkkiä sitten siinä samana päivänä, kun se kirjoitti sen, niin me oltiin jo studiossa suunnilleen. Ja me tehtiin suunnilleen siinä samana päivänä. Mun muista, mä olin ihan varma, mutta me tehtiin samana päivänä sitten mun mielestä myös täällä, tää päällä vaan mustaa. Ja sitten mun mielestä Pehmeä Go sitten jossain vaiheessa sanoi silleen, että mitä vittua, teidän pitäisi tehdä yhdessä EP. Se toimi niin helposti, se oli niin kuin, tosi helppoa. Siinä ei ollut mitään semmoista, niin kuin, että yritettiin, se vaan, niin kuin, vaan meni silleen. Mm. Sitten me tehtiin sen jälkeen niin kuin suunnilleen kuukaudessa tai parissa kuukaudessa EP. Joka viikko me tehtiin yksi biisi. Aina kun me mentiin vaan studioon, me tehtiin yksi biisi, sitten me tehtiin toinen. Sitten kun me oltiin tehty ne 4, niin sitten me mietittiin silleen, että hei vittu, vasta joku bonusjuttu. Sitten Kube tuli siihen, se teki ihan sairaan kertsi siihen. Todellakin. Pohjalaaha. Joo, tolleen se meni tosi niin kuin easisti, että siinä ei ollut mitään semmoista. Se oli tosi helppoa. Just näin. Nyt kun sä oot ollut jonkun aikaa vankilassa, tuli vaan mieleen silleen, että ootko sä niin kuin ollut esimerkiksi Tön kanssa sieltä yhteyksissä tai muiden artistien kanssa? Oon, tai, tietenkin niin kuin, mä nyt en tiedä, koska mä en vaan niin kuin yhtään oikein tiedä, miten vankilassa toimitaan. Niin kuinka paljon esimerkiksi sä saat sieltä niin kuin vaikka sanotaan soitella ihmisille tai niin kuinka paljon sä saat olla vähän niin kuin yhteyksissä ulkomaailmaan sieltä? Me saadaan, täältä saa ostettua kanttiinista saldoa. Sitten me saadaan omilla saldoilla aina soittaa sitten ihmisille. Se saldo on kyllä vitu omituista, mutta se on vitu kallista. Siinä menee, paitsi jos on Skype-numero, niin sitten se on halvempaa. Mutta sanotaan niin kuin... Mä vähän aikaa sitten puhuin, oliko se eilen, mä puhuin Kraden kanssa joku 50 minsaa puhelu, niin mulla meni siihen joku 10 euroa. Se on aika mä paljon verrattuna siihen niinku, mutta kummiskin, ja sitten mietit, että sä oot linnassa, täällä ei ole mitään tekemistä, niin totta kai sä soittelet nyt ihmisille. Niin. Mutta jos oot vielä parisuhteessa, niin sähän soittelet tosi paljon, niin se menee tosi, menee monilla jätkillä menee monta hunttia niin kuin vaan saldoon, että ne vaan soittaa. Mm. Mulla menee aina joku 150, no ei ehkä 150 menee aina saldoon. Okei. Kuukaudessa. No siis, niin, kyllä mä ymmärrän on täysin, koska silleen, mitä muut kaasi silleen käytännössä teet. Tai silleen, mitä sä oikein teet siellä sanotaan muu kuin just soittelu, puhelu, tälleen näin, niin mitä muuta niin kuin sun päivään koostuu? Sanotaan, tehdään tälleen. Kerro, kun sä heräät ja kun sä menet nukkumaan, mitä siinä tapahtuu siinä välissä? Mitä siinä niin tapahtuu välissä? Kerron, mitä mä duunan. No, kerro vähän silleen päivässä. Jos mä kävin päivässä. Paljon salilla, mutta mä kerron, mitä mä nyt duunan. Nythän mä kirjoitan biisejä, mä kirjoitan kirjaa, mutta yleensä mä herään. Ennen mä heräsin aina tasan 7 suunnilleen, kun ovet aukasti, selliä ovet. No, mä herään silloin. Sitten yleensä mä teen shakein semmoisen maitorahkajuoman, mä juon yleensä sen. Sitten yleensä me ehkä pelataan korttia jätkien kanssa siinä. 11 sitten tulee se, että pitää mennä
anteeksi, 10 tulee ruoka, sitten me syödään se ruoka. 11, 12 me päästään tonne ulkoiluun. Ulkoilussa yleensä treenataan. Sitten me siellä treenataan se tunti tai pelataan kopaa. Kopaan, no, mä oon saanut semmoisen käsityksen, että se on konnapallo. Se on semmoinen, että on semmoinen tennisverkko. Onko se tennisverkko? Tai semmoinen verkko, ja sitten siitä potkitaan palloa vaan näin. Saa olla 3 kosketusta. Oletko sä ikinä pelannut semmoista peliä? No vankilassa pakko se sanoa, peli on... mä en joo, no se on vankiloitten peli. Kaikki vaan pelaa sitä. Se on niinku vankilapeli. Siis pitäisi olla semmoinen kopaliiga. Esimerkiksi vaan kaikki vankila, tiedätkö, olisi Riihimäen vankila, sitten Sörkän vankila. Varmaan joskus on ollut semmoisia. Mä en ole varma, mutta kumminkin se on mitä ihmiset pelaa. On semmoinen niinku verkko ja sit siitä potkitaan palloa ja saa olla 3 kosketusta. Niin, no, yleensä me pelataan sitä. Siinä ihmisellä menee yleensä tunteisiin. Yleensä tulee paljon... Niin kuin riitojakin tulee niistä peleistä, kun kaikki aina vankilassa kusettaa ja yrittää saada pisteitä, huutaa, että vittu se on yli, toi pallo meni yli, vaikka se ei ehkä mennytkään. Niin, no, niin. Sitten sen jälkeen, kun me tullaan sisälle, niin yleensä sitten siinä on, no mä oon nyt päihteettömällä osastolla, niin täällä on monesti toimintaa, esimerkiksi että ohjaaja tulee ja niin kuin on jonkinnäköistä toimintaa täällä. Sitten sen jälkeen tulee 3 taas ruoka. Meillä on semmoinen keitterin kuin Leijona Catering, mikä myös armeijassa. Joo. Kun mä olin armeijassa vuosi sitten, mä tiedän Leijona Catering. Joo. Meillä on se sama. Meillä on ne samat ruuat, mitä teillä on, niin meilläkin on ne. Eli siitä ruuasta ei siis voi valittaa. Se on oikeasti hyvä. Se on hyvä. Mä fiilaan kanssa. Joo, siitä pitää kiittää kyllä Suomen valtiota siitä, että meillä on oikeastaan aika hyvät oltavat täällä. On. Sitten sen jälkeen, kun... kaikki nuo on tehty, niin meillä menee ovi yleensä niin kuin varttiavalle 5 kiinni. Ja sitten meillä on, monet aina ihmettelee sitä, että eikö niin kuin vankilassa ole, tiedätkö, telkkari tai jotain, niin on meillä telkkari. On meillä ihan niin kuin hyvä lättänä telkkari siinä, saa olla pleikka 2 sellissä. Niin totta, pleikka 2, niin mä oon pelannut Sannan. Kato, mikä multa löytyy tästä näin. Kato. Elä. Joo, mulla on just toi sama pleikka 2. Kato. Elä. Kato, että mä olin just siis itekin tos joulun alla kipeen. Siis mulla oli silleen, että ei ollut siis mitään näitä pöpöjuttuja, mitä on liikkeellä. Siis mä olin kyllä testissä ja näin, mutta niin kuin joulun alla tulin kipeäksi sitten ja en päässyt sitten porukoille niin kuin joulua viettämään näin. Niin sitten mä olin vähän... silleen, no pitää olla siis yksin kotona näin, niin mä pelasin tuota GTA San Andreasta joku 4 päivää putkeen, joku 7 tuntia päivässä. Mä pelasin sen läpi kans just silleen. Hyvä. Niin kuin, se oli hauska. Tuli vaan mieleen nyt, kun mainitsit tosta, niin toi on hullu peli kyllä. Se on vitu hyvä peli. Sitten mä pelaan, sitten mitä muuta? No vähän aikaa sitten me ollaan pelattu ai niin, FIFA, oliko se 08 ja 09 on pleikka 2. No me pelataan sitä, sitten me pelataan, nyt ollaan pelattu tätä... SmackDowni. Joo. 2009. Niin. Joo, me ollaan pelattu sitä. Tommosia juttuja, mutta yleensä kun tiedät, että ovet menee kiinni, niin mä yleensä itse kirjoitan. Mä yleensä kirjoitan aina joku pari tuntia. Sitten sen jälkeen mä otan ihan iisisti. Sitten kun kello on joku 7, niin mä alan jo ottaa, niin kun, että mä vaan on sängyssä ja vaan ootan, että kello on joku 9:10, mä nukaan. Sitten se sama jatkuu. Seuraavana päivänä on taas ihan sama. Se sitä seuraavaa ihan sama. Sitten jossain vaiheessa se on niinku, kun se, ne päivät on niin samanlaisia, niin sä unohdat aina helposti sitten, kun kaikki päivät on niin samanlaisia, niin sä et muista edes, mitä on tapahtunut joku kuukausi sitten, kun ne on niin samanlaisia. Niin. Mä voin kyllä ihan ymmärtää, että on tuossa prossaa. Tai silleen niinku... Ennen totta kai mulla on ollut erilainen, kun ennen mä säädin kaiken näköisiä juttuja linnassakin. Mä tosi paljon tein kaikennäköistä tyhmää, kun mä olin vankilassa. Silloin niin kuin sillä lailla saa tavallaan ajan kulumaan paremmin. Täällä niin kuin hän vankilassa... sääti koko ajan jotain. Niin, kuin niin säätää. Täällä vankilassa on kumminkin paljon kamaa. Sitten täällä on vankilan omat tämmöiset, miten mä nyt sanoisin, omat käytännöt. Ihmisillä on, sanotaan, jos joku on vaikka vasikka tai jotain, niin sä voit helposti siitä saada itselle paljon niin kuin sisältöä sun elämään, että sä vaikka hakkaat sen vasikan tai kiristät sitä jätkää. Joo. Mä muistan joku aika sitten se joku ilmeen, mikä niin, ilme, niin se, sillähän tuli joku kirja, jossa oli joku pieni pätkäkin niin kuin äijästä. Semmoinen pieni, semmoinen... Kyllä. Mikä sinne opa hakkaa raiskari tai niin, joku. Joo, niin, nykyään ei kuitenkaan siis enää tollasia.
Ei todellakaan. Hyvä. No sen jälkeen, kun mä tulin kiinni, mä alkoin miettiä vähän mua omaa elämää sinänsä ja mietin sitä, että haluan, koska mietipä nyt tätä, että mä olin 22 silloin, kun mä ekan kerran niin kun mut otettiin törkeästä hosta kiinni. Nyt mä oon vittu 31. Sano törkeästä. Niin, joo. Otettiin ekan kerran kiinni, 22, mä olin nuori mies siellä, silloin. Mua kaikki tämmöiset asiat kumminkin jollain lailla, ne kumminkin kiinnosti mua. Mä kumminkin jollain lailla olin silleen, niin kuin, että vittu tuo siistiä olla joku. Siis kaikki tommonen juttu, tommonen machokulttuuri, ja jollain lailla kumminkin viehätti mua. Ja silloin kun mä tulin kiinni, niin totta kai mä olin vähän aikaa semmosessa, tiedätkö, että mä en tajunnut, että miten tyhmää se oli. Ja sitten mä menin niihin juttuihin mukaan, ja totta kai mä olin vielä semmosessa iässä, että halusin koko ajan keräällä itselle semmosia natsoja. Mä en tiedä, tajuta. Joo, sillä vähän niin kuin semmoista tietynlaista hyväksyntää ehkä. Ja juuri niin kuin, näin. Sitä ei ehkä edes itse tiedosta sitä silloin, mutta sitähän se on. Sähän pitää haluaa päästä porukkaan. Ja Joo. Ja jos totta puhutaan vielä, että mä oon kumminkin vähemmistöä. Sitten jos mä oon vankilassa, mä oon vittuun niin pohjasakan vähemmistöä. Ja täällä, niin kun jos miettii ihmisten käytäntöjä tai siis tapoja tai ajattuun malliin, niin täällä on semmoisia ihmisiä, jotka fanittaa jotain natseja, niin kuin sille oikeasti fanittaa tai pitää psykopaattia niin kuin jotenkin vitun hyvänä tai pitää niin kuin sairaita ja tyhmiä asioita hyvänä, niin sitten kun sä oot semmoisten ihmisten kanssa, jotka näkee, että kaikki vaikka pitää väkivalloin, niin kun kaikki tapahtuu, että sun pitää jotain väkivaltaa tai jotain tehdä, että sä niin kun näytät niille, että hei, et mulle ei vittuilla ja nämä on mun rajat, niin sitten ihminen helposti tekee vitun tyhmiä juttuja, kun on nuoria, on tämmöisessä ympäristössä. Joo. No kenen kanssa sitten niinku hengaat siellä? Onko sun niinku silleen, sanotaan joku tietty vähän niin kuin semmoinen klikki siellä, kenen kanssa pyörit vai niinku, kenen kanssa niinku hengaat siellä silleen ja sanotaan? No tässä on mun muuta, kato, mulla on nyt niin pitkä tuomio, niin tähän tulee jätki, jolla on pienempiä tuomioita, ne lähtee ja sit mä jään tänne. Mä oon vähän oppinut, mä vaan teen mun omia juttuja. Sitten totta kai mulla on täällä ihmisiä, kenen kanssa mä oon lusinut nyt pitkään, mutta mulla on aika pitkä tuomio verrattuna moniin näihin muihin ihmisiin. Tässä on pari jätkää, ketkä on ollut siitä asti, kun mä oon ollut tässä, mutta ei tänne vankilaan tulla hakemaan niinku kavereita. Tänne hyvin harva, niin tietysti täällä on hyvin harva ihminen. Siis vankilaan tulee monesti ihmisiä. Se sanotaan, että me ollaan vankilassa nyt ja on joku ihminen. Niin se voi käyttäytyä ihan eri lailla täällä vankilassa, miten se oikeasti siviilissä on. Kun kaikilla melkein näillä vangeilla, niin niillä on jotain päihdeongelmaa, mielenterveysongelmaa. Siis hyvin suurella osalla on. Hyvin suurella osalla on. Ja sitten kun ei tämä ole mitenkään, että mä nyt haukun ketään, yhtä laillahan mullakin on ollut kaiken näköisiä ongelmia, mutta pointti on vaan se, että helposti, tai mitä mä oon nyt, mulla on monesti ollut silleen, että mä oon ollut vaikka jonkun kanssa paljon tekemisessä, ja sitten yhtäkkiä kun mulla on menty siviiliin, niin mä oon tajunnut, että tähän on ihan erilainen ihminen kuin mitä hän vankilassa oli. Niin sitä on jotenkin aina vähän semmoinen, että tiedostaa nyt sen, että joo, että me voidaan täällä olla, että kaikki on hyviä näin, mutta ei me mitään kyllä kavereita. Siis mä ymmärrän kyllä tuonne. Tai silleen, tajusit se mun pointti? Joo, vähän niin kuin olosuhteiden pakosta pitää olla jonkun juuri kanssa, koska sä et voi mennä niin kuin tuolla tai niin kuin sanotaan täällä ulkomaailmassa, voit just silleen, sä voit vähän niin kuin olla missä sä haluut ja mennä mitä sä haluut, sä voit päättää sun kaverit, mutta siellä on ainoastaan ne tietyt tyypit. Mä en vertaa nyt vankilaa armeijaan, mutta se on vähän niin kuin silleen, niin kuin, että armeijassakin, että koska teillä on vaan ne tietyt tyypit, niin sä hengaat ehkä niin kuin olosuhteiden pakosta niiden kanssa siellä armeijassa, mutta sitten kun te olette poissa sieltä, me ei nähdä enää. Tai silleen, tiedätkö, mitä me ei nähdä. Juuri näin. Mun mielestä tuo sana olosuhteiden pakosta on just niin. On. Mulla on ainoastaan koko vankila ajoin, niin kauan kuin mä olen nyt vankilassa, mulla on jäänyt oikeasti ehkä sanotaan 5 jätkää, jotka oikeasti mun kavereita on Petri, Mäkinen, sitten on yksi Migu, sitten hitto, että mä nyt, Ränkki, on tämmöisiä ihmisiä. Ne on niin kuin ainoita semmoisia, että ne on mun kavereita. Mä oon niihin yhteydessä, mä näen ne siviilissä vieläkin, mutta ne on ne 1% tai 2%. Mutta siis mä sanon niin kuin ihan rehellisesti nyt, yleensä nämä ihmiset, jotka on vankilassa, niin se on joillekin ehkä joskus on hyvä, että ne on vankilassa, kun ne on täällä niin kuin pois päihteistä, ne on niin kuin parhaimmillaan. Mutta sitten kun sä näet ne siviilissä, ne voi olla ihan niin kuin vittu, tiedätkö, ihan erilaisia ihmisiä, vaarallisiakin. Just näin, ymmärrän kyllä. Itselleenkin. Joo. Silleen,
Niin kyllähän ihminen nyt tiedostaa se, jos sä nyt oot jonkun kanssa ja sä tiedostat, että se on oikeasti ollut siviilissä vaikka 20 vuotta täys rapanisti ja nyt ootte täällä hyviä kavereita, niin kyllähän sä tiedostat, että kun me mennään tästä ovesta ulos, niin sen piirit ja porukat, mistä hän tulee, on ihan erilaisia kuin minun. Mutta jos miettii vielä näinkin vaikka ennen, niin ennenhän mä oon tehnyt huumausaine kauppaan, niin jos sä näet ihmisiä, jotka vaikka sanotaan, nyt on semmoisia ihmisiä, jotka on vaikka puukottanut ihmisen jonkun yhden suvun takia tai tämmöisen, niin miten sä voit ottaa semmoisen ihmisen, vaikka kuinka hyvä jätkä se nyt linnassa olisi, niin miten sä voit semmoisen ihmisen kanssa miettiäkään, että sä oot oikeasti loppujen lopuksi tekemisissä siviilissä, jos sä itse vaikka myyt, niin kuin puhutaan, isoja määriä huumossa, niin totta kai sä mietit, että eihän mä nyt niin tyhmä ole, että mä otan tämmöisen hullun mun viereen. Ja paljon niin kuin taas kysyn näin, kun mä en tiedä, niin paljon tämmöinen yksi subu maksaa, tai siis niin kuin linnassa. No vaikka linnassa tai ulkona, mitä ikinä? No sanotaan ulkona ihmiset, en mä tiedä mitä stadissa, mutta sanotaan nyt ulkona, mä uskon, että joku saa 23, joku katukäyttäjä saa varmaan 20-30. Sitten täällä linnassa se maksaa 150, ihmiset tekee vaikka mitä se eteen. Okay. 150 euroa yksi subunappi semmoinen. Mä mietin just siitä, sano vaan. Ei, kun sitten ihmiset tekee kaiken näköisiä sen takia, koska ihmiset on addikteja. Sitten mun tapainen idiotti joskus on hyödyntänyt sitä ja mä oon myynyt niitä sen takia, koska se tuo semmoista omanlaista valtaa, joka on tosi niin kuin tyhmää nyt kun ajattelee, mutta se tuo omanlaista valtaa ja tuo omanlaista semmoista ihan niin kuin, en mä tiedä, jotenkin tuntuu, että se jotenkin, ei se edes ole aina siitä rahasta kiinni sille ihmiselle, joka myy huumeita. Se voi olla ihan hyvin vaan se, että kun myy kamaa, niin siinä on semmoinen omanlaisensa valta. Kyllä. Eli siksi mä kysyin sen hinnan, vaan mietin sitä, että niinku minkälaisesta summasta joku ihminen niinku tappaa tai puukottaa toisen, niin on se, niinku miettii 20-30. Semmoisesta summasta sä vittu niinku viet toisen hengen tai puukota mitä ikinä, niin on se kyllä aika niinku rankkaa settiä, varsinkin tällaisen ihmisen silmästä, joka niin kuin ei missään lailla ole ollut mukana tuollaisessa elämässä, ja mä oon ollut aina niin kuin hyvä perhe ja mitä lie, niin kuin, että mä en ole ikinä varastanut yli kaupastakaan mitään, niin on aina jotenkin niin kuin kuulee tuollaista, että 20 joku niin kuin vetää jotain, niin niin, mutta nämä ihmiset, mistä me nyt puhutaan, niin kuin säkin sanoit, että sä tulet hyvästä perheestä ja näin, ja sulle ja näin, niin näiden lähdökohdat on niin erilaisia, kuin mäkin välillä, kun mä kuulen tarinoita, mitä ihmiset sanoo, että miten aikaisin on vaikka lähtenyt tämmöiseen rikollisuuteen tai huumeisiin ja minkälaiset niiden vaikka vanhemmat on. Niin kyllä mä siinä aina tajuan sen, että mä oon niin siunattu jätkä ollut, että mä oon syntynyt Oulussa, mä oon pystynyt olla Kestilässä, pikkukylissä Vaalassa, mä oon ollut koko lapsuuteni pomppinut siellä ihan miten mä haluan, kun toinen on vaikka pelännyt koko ajan sitä, että oma isä tulee niin kuin himaan kännissä ja hakkaa sen ja oma äitinsä. Semmoinen ihminen, joka syntyy semmoisessa peloilmapiirissä koko ajan, niin totta kai se jotenkin voi kilahtaa jossain vaiheessa. Joo, ihan varmasti joo. Tai siis sitten turruttaa just niitä tunteita huumeilla. Niin. Hakee hyväksyntää sitten tämmöisistä rikollispiireistä. Mä muistan, kun mä tulin ensimmäistä kertaa vankilaan. Mä huomasin sen, että rehellisesti yli puolilla ihmisillä vankilassa niillä on C-hepatiitti. Tiedätkö, mikä on C-hepatiitti? Siis niin kuin sairaus, siis mikä on veressä. Mikä voi tulla piikistava tai seksin kautta. Mä ennen oli hirveän panikissa, että että C-hepatiitti, että ihan sairas juttu. Nyt mä oon huomannut, että mitä enemmän mä oon täällä vankilapiirissä ollut ja ollut vankilassa, niin se on niinku ihan päivänselvä juttu. Onks se sit mutta tullut? Nyt kun mä sanon sulle, niin mä oon ihan varma, että sä oot silleen, että vittu, no yli puolella täällä on se hepatiitti. Onko se tullut sit niillä niinku, siis suiskuista tai jostain, niinku, että on harrastanut seksiä jonkun? Joo, ja mä oon ihan varma, että jos joku linna jätkä katsoo tämän, niin se on ihan vaan silleen niin, mitä, mutta se on siviili-ihmisille voi olla silleen wow, että mitä vittu, että onko niillä vittu puolella se hepatiitti. No kyllä se kuulostaa vähän raffilta silleen, että niinku. No mä voin rehellisesti sanoa, että mä itse uskon, että yli 70%, niin mä ainakin uskon. Onko se aika lopettaa? Wow, oli, tiedätkö se meni vitun loppuun. Kiitos sulle tästä ja me palataan ensi sunnuntaina ja puhutaan sit lisää. Ensi sunnuntaina myös. Me päästään puhumaan enemmän, nyt on vasta alkuun, tiedätkö sä. Me päästään montaan kysymystä vielä, tiedätkö sä. Palataan hei. Kiitos, moro. No niin, moi. Se on nyt uusi viikko. Uusi viikko ja päivämäärä on 16. tammikuuta. Viikko sitten juteltiin viimeksi äijän kanssa.
Ja mitäs tässä nytten viikon välillä on käynyt? Onko se käynyt jotain siistiä, mistä voi kertoa? Ei oikein mitään. Mä oon kirjoitellut paljon. Mä oon pelattu kopaa, mä oon voittanut sen hyvin Pepsiin. Pelataan Pepsi-peliä, aina yksi, niin kuin, yksi Pepsi. Niin. Ei näin, mä oon voittanut paljon Pepsiä. Sori, mä vähän keskeytin, anteeksi. Paljon se maksaa siellä linnassa Pepsi? Euro 90. Ja onko se sitten niinku... Onko se silleen niinku puoli vai kaksi... Ei ku, mikä vittu se on? Puoli litranen siis vai puolitoista? Se on ihan semmonen pikkuinen, ihan pisin. Ah, se on tölkki, vähän niinku. Joo, euro 90. Onko se kallis mukaan? En mä tiedä siitä. En mä ikinä osta niin pieni. Tai silleen, että puoli litranen varmaan se pieni, mitä mä ostan. En mä tiedä, ihan hyvä hinta varmaan. Ei siinä ainakaan varmaan mitään hirveetä rahasta. Mama nuudeli on joku 20 senttiä. Mä oon ihmetellut aina, että miten vitussa 20 senttiä mama nuudeli, ymmärrät sä? Ja se tuo se on jostain Thaimaasta asti vittu. 20 senttiä, niitä. Siinä on se chili, yleensä ei saa olla chiliä. Se on otettu nyt pois, mutta vankilassa ei saa olla yleensä chiliä sen takia, koska ne pelkää, että niin kuin ihmiset laittaa sitä, että koirilla menee hajuaisti. Niin siinä mama nuudelin sisällä on se chili. Niin mä aina säästän yleensä niitä ja sitten pistää aina ja teen semmoisen chiliöljy itselle. Okei. En mä oikein tiedä, se on varmaan 20 senttiä vaan sen takia, kun en mä tiedä, onko siellä niinku jotain veroja tai jotain, onko se vähän niinku joku, että vankilassa ei ole jotain veroa ruuissa. Voi olla, mä en oikein tiedä. En mäkään tiedä. Niin, hankala sanoa, ei ole mitään hajua. Mennään meidän kysymysten pariin, jatketaan mihin viime viikolla jäätiin. Seuraavan tällainen, että niinku... Pystytkö nyt avaamaan tässä seuraavaksi, että niinku, minkä takia sä oot niinku sit joutunut sinne vankilaan? Miksi sä niinku oot siellä syysillä? No tällä kertaa tämä homma meni näin, että... No mua siis tällä hetkellä syytetään ja mä sain tuomion siitä, että mä oon ollut huumosainen organisaation pomo. Eli Turussa on ollut joku tämmönen ryhmittymä syyttäjän mielestä, joka on myynyt huumosaineita ja mä oon tälle näyttävästi ryhmittymälle syyttäjän mielestä. Mä oon niinku ennäs... myynyt niille tai niin, hankkinut niille huumausaineita. Sitten tämän takia mua pidetään, että, tai siis tämän takia, mä en edes oikein tiedä, mikä se syytteen kaavaa, mutta mä olen niin kuin sen jonkun organisaation pomo. Joku niistä jätkistä oli sanonut, että tämmöinen organisaatio, joka toimii Turussa, elävät kuulemma, onko se Jet Ski Life, Lifestyle tai jotain siinä oli. Jet Set Life, joku tommonen just. Joo, ei Jet Ski vaan Jet Set Life, jet set, just joo, se, mielestäni mä en ole ikinä edes kuullut. Mistä se Jet Set sana? Mä en oikein mistä tiedä. Mistä se tulee? Mä oon siis kuullut ton termin ainoastaan just jossain niinku uutisissa ja just jossain tommosissa, tiedäksä, tapauksissa kuin Katiska ja Niko Ranta-Aho. Elää, okay. Jet Set elää. Tiedäksä niinku tollasii juttuja? Mä en oikein tiedä. Niin mä oikein tiedä. Jet ski, joku vetelee, tiedätkö jollain. Joo, jet ski life. No, sitten se homma kumminkin meni näin, että siis faktahan on se, että siinä on joitain juttuja, mitä mä oon tehnyt. Se on fakta, mutta sitten siinä on semmoinen juttu, että ne loput, mitä siinä on, mistä mä oon saanut nyt tuomion, on oikeasti sen takia, kun tämä henkilö, kenet mä tunnen, ja toinen henkilö, joka edes on jäänyt kiinni, ovat keskenään sitten tehneet sen jälkeen, kun mä oon mennyt käyrän vankilaan. Lusimaan ampumaan sen rikoksesta tuomiota. Niin nämä kaksi henkilöä on keskenään sitten alkanut tekemään paljon kauppaa, ihan vitusti kauppaa. Ja sitten mä oon saanut niistä nyt myöskin tuomion, koska ne epäilee, että mä oon saanut kaikista näistä huumeista komissiota. Tämän takia mä sain sitten vitumoisen tuomion. Sitten se oli vitun paha, kun mä sain ensimmäisen kerran kuulla, niin mä vaan näin niitä silleen, kun ne, joo, sitten yhtäkkiä tuli joku vittu yli kilo ja sitten jotain 8000 subua, kaikki vaan puff, tuli vaan. Mä oon silleen, että mitä vittua ymmärrät sä? Mut sitten se on näin, mutta nämä hommat on vähän semmosia, että jos näihin hommiin ryhtyy, niin kyllä ihminen tietää, kaikki tietää, niin kun, että käydään rikollista elämässä, että että välillä voi tulla niin sanottuja tämmöisiä sivuosumia. Ja fakta on myös se, että kaiken näköistä mä oon kyllä elämäni aikana tehnyt ja myös se, että tämä itse asiassa silloin, kun mä sain sen 9 vuoden, sen, että mua niin kuin syytetään, että mun pitäisi niin kuin saada 9 vuotta, niin se kyllä niin kuin oli semmoinen kokemus, että se pisti myös ajattelemaan tosi paljon asioita. Eli loppujen lopuksi, vaikka tämä homma on ihan päin vittua, niin mä oon kumminkin tosi niin kuin iloinen siitä. Ja mä oon itse asiassa sen takia saanut monta hyviä asioita niin kuin mun henkilökohtaisen elämään silleen, että mä oon tajunnut, että hei, että tää ei ole nyt ehkä se juttu. Koska mä oon kumminkin koko mun aikuisikäni tehnyt kaiken näköisiä tyhmyyksiä ja sillä tavalla elänyt
Että se ei ole niinku... Sanotaan näin, että jos mä en olisi jäänyt kiinni jostain, niin mä olisin vaan kumminkin vaan tehnyt niin kauan, että mä olisin jäänyt kiinni jostain. Ja vaikka nyt kävi näin, niin mä mietin se silleen, että no... Siis jos Jumala suo, niin mä saan oikean tuomion, mutta mä myös mietin näin, että jos ei tule sitä oikeaa tuomiota, niin sitten mä mietin näin, että se on tarkoitettu olla niin ja että mä opin nyt tästä ja sitten mä jatkan siitä. Ja jos fakta, totta myös on myös se, että viimekin tuomiolla, kun mä olin tokalla tuomiolla, niin silloinhan mä kirjoitin melkein kaikki ne jutut, mitä mä niin kuin alkoin sitten julkaiseen myöhemmin. Eli aina kun mä oon ollut vankilassa, mulla on ollut semmoinen pysähdyshetki. Esimerkiksi silloin, kun mä tulin tokalle tuomiolle, mä mietin esim. Monia juttuja, mitkä mä oon tehnyt väärin, vaikka jossain parisuhteessa ja tämmöisiä, mä olen pohtimaan, että hei, nyt mä oon tehnyt näin ihan päin vittua, että mun pitää muuttaa. No, sitten mä oon muuttanut ne ja ne on mennyt hyvin. Nyt tällä tuomiolla mä mietin muita asioita silleen, että hei, että näin nyt mennyt kohilleen ja sitten mä muutan nekin asiat ja pistän ne, että ne menee oikein. Tää on vankila vähän semmoinen paikka, että jotkut ihmiset tulee vaan tänne ja ne ei mieti mitään, sitten toiset ihmiset luo täällä. Mäkin luon täällä paljon, mä paljon maalailen, mä kirjoitan kirjaa, mä kirjoitan biisejä. Niin kuin mä ennen sanoin, ennen mä elin niin kuin tämmöistä elämää. Mä ennen elin rikollista elämää, niin silloin miksi mä puhuisin, jos mä teen rikoksia, että hei vittu mä teen rikoksia. En tietenkään puhuisi. Ja hän puhuisi niitä suoraan. Kyllähän mun biisestä voi saada jonkun, biisestä voi ehkä saada jonkun käsityksen, niin kuin kaikkien muittikin räppäritten biisistä saa kaiken näköisiä käsityksiä, jotka ehkä pidä paikkaansa, mutta mun omat on pitänyt aika lailla kaikki aina paikkaansa, kun mä räppään niistä, koska se on ollut semmoinen joku juttu, mihin mä oon jotenkin pentuna jotenkin aina jotenkin. Mä en tiedä mistä se tulee. Tuleeko se? Joskus mä oon joskus pentuna kuunnellut räppiä, niin oli hirveästi pitää olla aitoja. Sitten mä aina mietin, että kaikki mitä mä sanon ja kaikki mitä mä niin kuin teen räpissä, niin mä haluan, että se on niin kuin totta. Tai että se on edes mun lähipiirissä totta. No mun keississä ne kaikki on vaan totta. Ja se vaan on silleen. Ja sit mä oon elänyt sen mukaista elämää, mitä mä räppään. Joo. Koska, niin, se on silleen. Mutta onko nämä teot polveutunut siitä, että sä oot vähän niin kuin ehkä alitajuntaisesti, kun sä oot kuunnellut lapsena räppiä, missä puhutaan vaikka aseita ja huumeita ja tällaisia, niin uskoitko sä, että onko sillä ollut niin kuin vaikutusta sun niin kuin tämän aikuisien tekoihin, että sä oot lapsena niin kuin aina kuullut sellaista, että no, ammutaan ja huumeita? Koska se on semmoinen juttu, mä haluan vielä sanoa tämän, koska aika usein sitä kuulee joltain vähän niin kuin vaikka vanhempien ihmisten puolesta, että räppi on pahaa musiikkia, kun se on semmoista huumemusiikkia. Tiedätkö, kun tollaisia juttuja kuulee paljon, niin mä mietin vaan silleen, miten sä koet omalla kohdalla sen, koska mä en tiedä, mitä mä sanoisin, että niinku, just kun mä sanoin, että mä, niinku, mä oon kuunnellut paljon räppiä, tuommoista, missä on aseita ja mitä ikinä, mutta mä en ole ikinä niinku, itse lähtenyt esimerkiksi, niinku, tai mä en ole ikinä ajatellut, että mä hei, haluaisin lähteä tuolle polulle, mutta joillekin ihmisille se on varmasti niinku, ollut semmoinen. Miten sä itse koet sun tapauksessa, onko se niinku, musiikilla ollut vaikutusta? Siis totta kai varmasti musiikilla on ollut hieman vaikutusta, mutta fakta juttu on se, että mä olen syntynyt esim. Oulussa. Mä oon syntynyt siellä, mä oon asunut pikkukylissä, missä ei olla ikinä nähty ulkomaalaisia. Siellä aina kun mä oon ollut siellä, niin on tullut joku semmoinen tilanne, että sun pitää tavallaan taistella tai sun pitää olla kova, että sä pärjäät siellä. Et muuten sut vittu lytätään siellä. No niin, ihan pennusta asti mä oon miettinyt silleen, että okei, minä haluan, että vittu minä hakkaan, että minua ei hakata. Sitten sen jälkeen, kun sä muutat, esim. Mä muutin Kestilässä, no pikkukyliä Vaalaan, no pikkukyliä Vaalassahan vittu mun veljä kiusattiin niin vitusti, että se ei edes lähtenyt vittu himasta pois, se oli vaan koko ajan vittu koneella, siis anteeksi, pelasi tai pleikkaa Final Fantasyä ja tämmöisiä juttuja. Taas minä, mä alkoin liikkuun kaikkien tämmöisten kovien poikien kanssa ja aina mä tapasin nekin silleen, että mä tappelin niiden kanssa ja sitten sen jälkeen mistä tuli kaveri. No sitten niiden perhe, esimerkiksi oli yksi perhe Vaalassa, niiden, sen perheen kummatkin ne isoveljet oli jotain moottoripyöräjengiläisiä tai jotain tämmöisiä. Mä en edes tiennyt sitä tuolla. Mutta silloinkin mä huomasin vaan sen, että vaan sen takia, kun mä olin sen perheen kanssa tekemissä, kaikki jätti mut siellä kylässä rauhaa. Sitten mä muistan kaikkia tarinoita, mitä hän kertoi niistä, niistä veljeksistä ja kaikkia, niin totta kai ne teki muhun vaikutuksen, että hei vittu, mä haluan olla tommonen, koska sitten mut jätetään rauhaa ja mä voin tehdä mitään. Sitten mä muutan Ouluun, niin siellä on sama juttu, mä pyörin siellä, mulla on kantasuomalaisia kavereita, mä meen meidän äitin työpaikalle siellä Oulun skinejä tai tämmösiä, sitten ne huutaa jotain vittu neekeriä, että miten se käyttää duunissa tai jotain, mä oon ihan pentu, kun vittu 11, no jotain vittu 20. Sitten sä mietit siinä, että mitä mä muka pystyn tehdä tässä. No totta kai se mietit, että no minä haluan, että mä olen sitten myöskin tosi vaarallinen ja semmoinen ihminen, että ei kukaan vittuile mulle, että mulla on semmoinen nimi, että ei kukaan uskalla tehdä mulle ikinä mitään, että kaikki tietää, mutta että kuka minä olen. Eikö sitä, että mä oon vaan jotain massaa, jotain ulkomaalaispakolaismassaa, joka on hyvin halveksittua ja jota minä en halua olla osaa.
Ymmärrätkö? Sitten sen jälkeen sä alat tekemään semmosia tekoja, oli semmoinen kuin TK-mob, joku jengi, mä 12-vuotiaana riehuin jossain Oulussa, ja mä menin siihen jengiin, siellä kokee kaikki kuuntelin räppiä, mutta fakta oli se, että mä olin myös siinä jengissä ja liikuin ulkomaalaisten kanssa sen takia, koska silloin kun minä nyt kävelin kaupungissa, jos joku huusi jotain, mä en ollut yksin siinä tilanteessa. Sen jälkeen mä en enää liikkunutkaan, että mun suomalaisten kaveritten kanssa, joiden kanssa mä kävin koulua, vaan mä liikun kaikkien näiden ulkomaalaisten kanssa tai semmoisiin rikollisuuteen taipuvia suomalaisten kanssa. Monet näistä jätkistä on ollut jengissä tai kuollut tai ne on nistäänyt. Monet näistä ulkomaalaisista, jotkut niistä on ehkä rauhoittunut. Sitten on semmoisia, jotka on esimerkiksi taposta, esimerkiksi tällä hetkellä lusi yksi taposta, on moni, jotka on mennyt vankilaan, moni on tehnyt huumeiden kanssa, jotkut jopa karkotettu. No ei mitään. Sitten totta kai tämä musiikki tulee siihen, totta kai mä oon kuunnellut räppiä, mutta kun mä oon kuunnellut räppiä, niin mä oon oikeasti kuunnellut räppiä siten, niin kun mun on itse asiassa vaikea ymmärtää, että ihminen kuuntelee vaikka jotain biisejä. Siis kaikkihan tekee tyylillään, mutta mä oon niin kun elänyt sitä elämää, niin totta kai mulla on ihan erilainen kosketus siihen. Mutta tolleen toi meni, miten siitä, aluksi totta kai mä halusin olla ennäs kova jätkä, mutta sitten se meni jossain vaiheessa siihen, kun mun äiti lähetti mut Nigeriaan, mä olin Nigeriassa, sitten siellä kun mä olin, niin mä jotenkin ymmärsin se, että okei, miehen pitää tehdä myös rahaa ja miehen pitää olla tätä ja tuota ja tätä. Kaikkia noita juttuja, mitä nyt Nigeriassa voi vanhemmat kertoa lapsilleen. Ei mitään, sitten kun mä tuun tänne, mulla on kumminkin osa sitä rikollisuutta ja sitä kovaa jätkä juttua, mitä mä oon saanut, että mä haluan olla pentuna Oulussa, mulla oli sitä päällä. Ja sitten mulla oli vielä se, totta kai mitä mun isä on ja sitten kaikki muut opettanut siitä, että hei, miehellä pitää olla kumminkin rahaa. No sitten nämä kaksi yhtälöä on varmaan aika huono. Sitten mä aloin tekemään rikoksilla rahaa ja sitten mä olin aika hyvä siinä. Ja sitten kun sä teet rikoksia, siitä voi tulla onnistumisen tunnetta. Sitten siitä loppujen lopuksi sä menet aika syvälle siihen. Sitten jossain vaiheessa vaan tajuat, että sä oot niin kuin syvällä siinä maailmassa. Ja se on niin iso osa sun identiteettiä, että siitä on tosi vaikea päästä pois. Se oli ihan niin kuin tuntuu, että tulee sellaisia vierotusoireita, kun sulla ei ole niin kuin kamaa mitä myydä. Sulla tulee semmoinen, että kuka vittu mä oon nyt? Koska siinä on niin paljon valtaa, kun sulla on paljon dopea. Sä saat rahallista valtaa, sit sä saat vielä kaikki ihmiset on sun ympärillä. Sä saat tehtyä ihmisillä äänes töitäkin. Sullahan se on niin monen ego-boosti, että sä et ymmärräkään sitä hommaa. Ihan varmasti. Mieti sitä vielä, että jos kaikki biisit, mitä sä kuuntelet ja se maailma, missä sä elät, niin ne glamorisoi sitä juttua. Niin, että se vaan ruokkii sua vielä silleen. Niin, sehän haippaa sua vielä enemmän silleen, että vittu, mä oon niin kuin oikeasti tätä. Just näin. Tässä just lukee, näin. Että heikko yhteys. Okay. Tässä mun omassa. Okei. Okay. Niin. No ainakin mulla on toiminut hyvin kyllä. Mä haluan palaa tuohon vähän taajemmassa tässä suhteessa, kun kerroit, että sä oot ollut niinku... Sä sanoit vissiin, että tää on sun niinku toka vai kolmas kerta, kun sä oot vankilassa? Neljäs. Vai? On mun neljäs. Neljäs. Törkeä host, mulla on ampumaisen rikos ja törkeä hoja. Mikä on H? Kaikki mun mikä se oli eka? Törkeä huumausaine, se on törkeä H. Niin, eikö mä mietin, että mikä se oli? Okei. Elikkä kaikki mun rikokset on ollut aina siitä, että, niin kun, että mä oon huumausaineella tehnyt rahaa. Okei, joo. Kuinka paljon ne niin kun on ollut sit jokainen... Niin kun... aina niin kuin pituus se vankilatuomio tai se. Mä en muista nyt, mutta tämän tuomion jälkeen, jos mä sain nyt tämän, niin mä oon lusinut liki niin kuin 10, joku 9 tai jotain. No mitä vanha sä oot tällä hetkellä? Mä tulin 29, nyt mä oon 31. Sä kerroit, että tää tuomio, oliko se tammikuun 30. päivä vai 31. päivä tulee se niin kuin tieto siitä, että kuinka kauan se kestää, eikö niin? Ja milloin niin kun suunnilleen sä oot sit niin kun poissa sieltä, että niin kun milloin sä niin kun astuit vankilaan nytten tähän niin kun nykyiseen? Mun mielestä 4 kuukauden päästä mä oon lusinut sen pari vuotta. Niin okay. Jos 4 kuukauden päästä mulla olisi enää lusittavaa, niin, tai no, mulla olisi lusittavaa 3 vuotta, 3 kuukautta. Mä tiedän, että se kuulostaa sulle, että on siinä aikaa, mutta se on jännä juttu, että ihminen sopeutuu joka juttuun. Sä mietit, että no 5 vuotta ei siinä mitään, että se menee tosta vaan. Mutta mieti vielä se, että rehellisesti, että tämä tuomio ei ole, niin kuin nämä huumeet, mitä tässä kyseessä on. Mä en edes ole myynyt niitä, mä en ole saanut niistä rahaa. Mulla tulee vielä sitten tämä, onko se rikoshyöty, niin mun pitää korvata valtiolle joku yli 150 000, 130 000.
sen jälkeen, kun mä pääsen vielä vankilasta pois, niin mun pitää vielä korvata ne. Elikkä siis sen jälkeen, kun sä pääset pois vankilasta, niin sun pitää mennä siis niinku töihin ja sit sieltä aina antaa joku tietty cut sun palkasta siis, vai jotain tollaista? Joo, niinku rikoshyödystä. Elikkä tätä rikoshyötyä, mitä mä en edes ole saanut. Mikä tää juttu niinku on siis, että minkä takia sä sit oot tällä hetkellä vankilassa, jos sä et oo niinku tehnyt tätä nykyistä, mistä sua syytetään, tai siis silleen... Koska siellä katossa menee näin, kun on tullut tämmönen... On nykyään näitä anonyymisovelluksia. Siinä on semmoisia viestiketjuja, niin on tämmöinen viestiketju, tämä henkilö, tämä turkulainen henkilö, niin siltä on löydetty. Se ei ole tajunnut näyttävästi poistaa niitä viestejä. Niin sit siitä viestistä on saatu selville, että minä viestittelen hälle. Se on saatu selville sen takia, kun samaan aikaan, kun meillä on tällit jossain, niin on otettu kuva. Tiedätkö, niin kuin vittu, ne ottaa, tiedätkö, ihan kuin poliisit ottaa jossain kuvia näin. Näkyy kuva, missä minä seison sen turkulaisen kanssa. Sitten samalla on saanut se viestiketju auki, ne näkee, että okei, että tämä ja sama jätkä, joka kirjoittaa tälle turkulaiselle, on ollut tähän samaan aikaan tässä tällipaikassa. Okei, sitten ne tajuaa, että okei, tämä on näyttävästi opan, tämä juttu. Itse asiassa sinne poliisit koko ajan kutsui mua nimellä opa ja sanoi, että ne on kuunnellut mun räppiä, sekin oli... Eihän! Joo, se sanoi, siis tutkija sanoi noin, se oli ihan hauska juttu. Sinne koko ajan kutsui mun nimellä opa, että no opa, yleensä ne sanoi aina oko, niin kuin sukunimellä kutsua. Niin. No ei mitään. Sitten tämä sama tämä turkulainen on viestittänyt jonkun toisen ihmisen kanssa. Ja siinä viestiketjussa näkee ihan selkeästi, että mitä niin kuin siinä tapahtuu. Mutta ainoastaan yhden viestin takia, mitä mä oon kirjoittanut joskus aikaisemmin, ennen kuin mä menin sinne käyrän vankilaan, että mulla oli tämmöinen ajatus päässä, että mä saisin tämmöisiä komissioita tai bla bla bla. Sitten loppujen lopuksi, ja sitten mulla oli myös semmoinen, että mä ottaisin puhelimeni mukaan sinne käyrän välkeen, että mä jatkaisin tätä huumeiden välittämistä. No sitten mä menen Saramäen kautta sinne käyrän vankilaan, niin mä en ota puhelintani mukaan. Kaikki jää siihen. Sitten sen takia, vaan tämän viestin takia ja sen takia, että tämä turkulainen on kumminkin käynyt tilittämässä tätä vanhaa velkaansa, mitä hän on ollut mulle velkaa, niin ne katsoo, että mitä tämä turkulainen nyt tilittää, ei ole sitä vanhaa velkaa. Vaikka minun velkalistassa näkyy se, että se on tilittänyt sitä vanhaa velkaa. Se näkyy, että se velkalista on niin kuin mennyt alemmas, että se velka ei ole kasvanut niin kuin se pitäisi, jos tämä jätkä olisi niin kuin antanut mulle komissiota. No, ne ei välittänyt sitä. Se tuomari jopa kirjoitti siihen lauseeseen, että on todennäköistä, että Okohin velkalista ei ole ajan tasalla. Ja sen takia tämän turkulaisen velkaa Okohin ei ole saanut niin kuin selville. Vaikka siinä vittu velkallis on mun puhelimessa muistio ja siinä niin kuin lukee päivämäärä. Hiffaat sen. Niin ne on tämmöisiä juttuja, mutta mitä näihin voi tehdä? Aika moista tätä. Siis... Siis itse asiassa haluatko tietää mitä? Mähän yritin saada, että mä meen valheenpaljastus tämmöiseen, mikä onkaan kokeeseen. Joo. Mä kirjoitin ihan lisätutkintapyyntö, koska fakta on se, että kun mulla oli kuulustelu, mä en kommentoinut mihinkään mitään. Ne otti mun avopuolisonkin kiinni, niin se oli ainut kerta, että mä puhuin hänet pois siitä, että hän ei ole tehnyt mitään blä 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 blä. No, se on ainut juttu, mitä kaikki muut mä sanoin, en kommentoi, koska minä en halua puuttua muiden ihmisten asioihin. Se on vaan niin kuin tämän miten mä sanoisin? Jos mä oon elänyt rikollista elämää, niin kyllä mä vedän sen loppuun saakka. Vaikka mä en nyt eläkään rikollista elämää, mutta en mä ala puhumaan kenenkään päälle, vaikka mä tietäisin, kenen kanssa kukakin on tehnyt mitään, niin en mä puhu. Niin. Ei mitään. Niin, no tolleen tää homma nyt vaan vittu meni. Mitä mä voin sanoa? Aika moista siis niinku, jotenkin kun mä, sä kerrot on, niin just on silleen tosi paljon, tiedätkö, tällaista niinku, tuommoista hankalaa just kaikkia termistöjä, mitä nyt on käynyt, niin mä oon jotenkin ihan silleen, että wow, että aikamoisia juttuja silleen käynyt kuitenkin. Mä en oo tiennyt mistään tommosista jutuista siis, että äijä on, vaikka me ollaan tavattu jo 3 jotain plus vuotta sitten ekan kerran, niin en mä ikinä kuullut äijästä mitään tollaista. Mä oon mietin silleen, että okei, että mitä ihmettä, tai silleen, että tommosia juttuja käynyt. Totta vittu se käy. Toi kuulosti ylpeältä. Vittu se käy koko ajan. Ainakin näissä piirissä se käy ihan. Tämä on normi juttu. Nää kuulostaa vittu hullulta. Kun se on jännä juttu, että aina kun tapahtuu kaikkea tämmöistä juttua, niin se on vähän aikaa silleen, että no huhhuu. Mut sit sä oot silleen, että no tää on vaan nyt tätä. Eikä sille voi mitään. Ja. Mä pyysin lisätutkinnon pyynnön siihen, että mä saan sen valheenpaljastuskokeen. Suomessa ei tehdy semmoista. Suomessa oli joku toinen, joku koemuoto, KRP:ltä tuli lausunto.
Siinä oli kaikki kysymykset, että oletko ollut tietoinen, että näin on tapahtunut, oletko ollut tietoinen, onko sulla ollut puhelinta mukaan, minkälaisen määrän tämä turkulainen on tuonut rahaa. Mulla oli ne kaikki kysymykset siinä, että mä haluan, että multa kysytään ne ihan, että on valheenpaljastuskoe. Siinä näkyy, nythän oli vähän aikaa sitten, oliko se mikä Peter Nygård tai mitä, niin siinä oli ne, onko ne bahamalaiset naiset, niin niillä oli tehty joku tommonen juttu. Sitten mä näin jonkun, itse mä en muista, minkä mä näin siitä, joka oli levittänyt WikiLeaksin niitä, ei kun vittu, mikä se oli se Snowden? Oliko se? Joo, Edward Snowden, joo. Joo, niin mä en muista, missä se oli töissä nyt, mulla tuli tämmönen katkos, mutta kumminkin, niin siellähän tehtiin ihan niin kuin, että otettiin näitä valheenpaljastuskokeita. Oliko se joku vittu Amerikan, joku vittu, tiedätkö, mikä vittu tää on? Niin sun tökätään kaikkia naruja ja sit sun kehon kieltä katsotaan, miten sun silmät liikkuu ja kaikkea. Niin. Kyllä mä oon kuullut tosta. Niin, ja ne on kumminkin ihmisiä, jotka on niinku vastannut sun ja Amerikan turvallisuudesta ja niille on tehty tämmöstä. Niin miksei mulle voi tehdä nyt tämmöstä, että mä voin todistaa sen, että mä en ole saanut mitään komissiota näistä huumausaineista. Sillä minä olen nyt saanut tuomion vaan sen takia, koska oletetaan, että mä oon saanut komissiota näistä huumausaineista. Ja siten näyttävästi musta on leivattu jonkun kokonaisen organisaation pomoksi. Ja on siellä on joku ihme jätkä, joka on höpöttänytkin jotain ihan ihme juttuja. Siis, mutta niin joku on snitchannut sit vähän niinku tai jotain. Ei, no siis se on kuulopuhetta, että tämä toinen on puhunut näin. Että kai se on sit mennyt näin. Okei. Siis jotain ihan ihme juttuja, mutta ne on tämmösiä juttuja. Meillä on tänään vielä... Sille ei voi mitään. Se on osa tätä hommaa. Meillä on tänään vielä minuutti aikaa, että meidän pitää lopettaa tässä kype tältä päivältä, niin tähän loppuun, tältä viikolta voisi käyttää tämmöisen vielä rennomman kysymyksen tähän loppuun. Ja me ollaan puhuttu paljon musiikista ja sä kerrot, että sä kirjoitat musaa näin edespäin, niin pystytkö sä kuuntelemaan musaa siellä tällä hetkellä? Onko sulla joku CD-soitin tai jotain siellä? No meillä on MTV, mutta siellä, meillä on MTV, ei siellä ole. Eli TV-kanava tai se? Joo, MTV TV-kanava kyllä. Joo, sieltä sitten pyörii. Mitä kaikkea musaa sieltä pyörii? Niin, onko se niinku uudet hitit vai mitä ikinä? No, mä en kuulin sieltä sen Whoop-tiin. Se oli vittu leija Whoop-tiin. Joo, se drill, joo, mä tiedän. Joo, kyllä mä tiedän sen drill-biisi, joo. Se on tota... Se oli leija. Sitten on... mitä muuta voi kuulla sieltä? Aota vittu, mitä voi kuulla? Ei! Heat Waves. Ootko kuullut se? Heat Waves. Think about you. Joo, se on se... Joo, se on TikTokissa mennyt tosi isoksi. Joo, tiedän. Älä! Joo. Se on ihan leija. Okei. Se on ihan hauska. Joo, mitä muuta. Sitten joskus näin nopeasti joku video, missä oli Drake joku Too Sexy tai joku. Se oli ihan hauska. Joo, se on Drake. Mä en fiilat yhtään sitä. Drake, Future ja Young Thug. Se on sillä Drakein uudet levyt, joo. Se Wait Too Sexy For Your Girl, Too Sexy For This. Joo, mä en fiilat sitä. Mä katsoin sitä musiikkia, se oli leija. Sitten tänään mä näin DJ Khaledin ja sitten Justin Bieber ja sitten 21 Savage. Joku onko se joku Lego tai joku? Let's Go. Joku tommonen, joo. Mä en oo ihan varma. Ne oli jossain vittu golfkentässä meni. Mun mielestä se oli ihan hauska. Okei. Se oli hauska. Eli nää on nyt niinku tämmösiä sun lempibiisejä tällä hetkellä vai? Joo. Niinku näitä uusista. 2 minuuttia. 2 minuutin päästä mun pitää mennä, tuli vartija sanomaan. Niin tähän 2 minuuttiin tuli muuten mieleen nyt kun mä katson näin ja sun näkyy sulla Adidas päällä tälleen. Kerroin jengille, minkä takia sun muuten pystyy olemaan niinku siellä vankilassa niinku päällä siis Adidaksen paita? Kun ettei sulla semmos vähän niinku oikee. Siis mehän saadaan, mä oon sörkän vankilassa, niin saa olla. Elikkä... Mä en tiedä, onko se Riihimäessä. Riihimäellä ei ehkä saa kuulemma olla niin kuin vangeilla omat vaatteet, mutta täällä saa olla. Okei. Okay. Yleensä on VHL semmoinen. Mä olisin pitänyt näyttää, että siinä lukee tässä VHL, sit se on harmaa. Yleensä on semmoinen. Pistä ensi viikolla päälle. Niin jengi saa nähdä sen ensi sunnuntai. Otetaanko me ensi viikollakin yksi? Otetaan. Mulla on vielä juttuja täällä paljon. Joo, ihme, jos sulle käy, niin otetaan. Mun mielestä mulla on vielä paljon kysymyksiä täällä. Otetaan, mä pistän VHL. Otetaan ensi viikollakin, koska mulla on vielä paljon kysymyksiä. Musta tuntuu, että on vielä paljon niin kuin, juttu, mitä voidaan käydä läpi. Otetaan ensi viikolla lisää. Elikkä just sen takia, kun tähän sä oot avoimella puolella, eikö niin? Mä en ole avoimella. Niinku, toi on Sörnäisten vankila, toi on alemman turvaluokituksen vankila kuin Riihimäki tai Saranmäki. Niin, se on varmaan sen takia. Mun mielestä se jotenkin liittyy mun mielestä jengiläisiin, että jengiläisillä oli jotkut omat värit joskus ne piti ja sitten ne oli silleen fakit, otetaan kaikilta vaan vaatteet pois. Liittyy mun mielestä jotenkin tohon riksussa, minun mielestä. Mä en ole varma, mutta täällä ei ole tullut sitä. Okei. Joo.
Crips ja Blood Suomi edition. Niin, no vähän niin. Niin. Sun pitäis tulla käymään joku päivä täällä, ota pikku tuomio ja siis, mä olin kysymässä, että pystyykö sinne tulemaan jotenkin muka vierailemaan, mut sit sä oot silleen ota tuomio. I'm out. Varmaan silleen, jos on jossain Armanin levelissä, niin eikö sehän oli Riksussa. Sehän pääsi silloin Arman. No, mutta Arman on kuitenkin Suomen tosi, tai yksi isoimpia tommosia näyttelijä, dokumenttijulkistyyppejä. Mm-hmm. Niin. Nää tulee varmaan kohta hakemaan nyt, että hei, tää loppuu ja tää juttu. Mun pitää lopettaa. Joo. Hei, ei mitään, hei, soita mulle taas tuossa parin päivän sisään tai jotain, ja käykö sen sunnuntaina lisää? Mulla on vielä paljon kysymyksiä, tiiäksä. Ei ole päästy siihen. Lopettaa osuun. Joo, ei mitään, hei, palataan, nähdään. Ei sunnuntaina. Kiitos tästä, ja soita mulle pian. No niin, katsotaan, moro, kiitos. No niin, nytten tänään on 23. päivä tammikuuta, kolmas viikko, kolmas kerta, kun kuvataan äijän kanssa. Mikä fiilis, mikä meininki? Ihan hyvä fiilis, ei tässä mitään kummasta. Mä pistin tää paija, kun sä sanoit, että haluaisit nähdä meidän kuteita, niin tämmöset meillä on, Rise. Todellakin. Sitten joskus voi olla tuo VHL. Mikä se VHL on? Hitto, onko se vankienhoitolaitos tai joku semmonen? No ainakin make sense silleen, niinku sen lyhenne tai silleen, joo. Niin, se mun mielestä on niin. Kyllä. Kuinka usein sä käytät tuota paitaa, vai onko sulla niinku melkein aina sit omat? Mä en itse asiassa edes käytä ikinä näitä paitaa. Ne on niinku, on semmoiset verkkaritkin näin, mutta mä yleensä pien vaan aina omia paitoja. Ja joskus näitä, no joskus on mä pitänyt näitä, mutta mä yleensä pien näitä. Nyt mulla ei esimerkiksi yhtään tämmöistä. Mä otin vaan ihan sun vartelta. Joo, todellakin. Eli tuleeko sulla vähän niinku silleen sanotaan, mua enemmän itsevarmempi olo ja näin, kun sulla on niinku omat vaatteet. Vähän semmoinen kotosampi fiilis siis, eiks niin? Ehkä vähän, mä oon tottunut vaan käyttää niitä omia vaatteita. Oli niin. Mä en muista mikä tuomio mulla oli semmoinen niinku täältä vankilalta, oliko se semmoinen takki, niin mä vaan käytin sitä niin pitkään, että siitä tuli niinku vaan osa sitä mun niinku vaatetusta. Mutta nyt mulla on oma takki, mulla on kaikki omat nämä jutut täällä, niin, ja ne on ihan ok, niin ei mulla niinku. Paitsi nyt on semmoinen haalari itse asiassa, nyt kun on katsottu vähän kylmä, niin on semmoinen haalari, semmoinen kokonaan semmoinen, tiedätkö? Joo. Vihreä, missä lukee isolla VHL, niin itse asiassa sitä mä käytän, kun mä menen ulos, joo. Joo, okei, joo. Mm. Kun on tommonen pilkkifitti. Juuri, just se. Tulla semmoisen kanssa mä pelin, joo. Me puhuttiin siitä, että sä kulutat aikaa siellä, että niinku sä just silleen niinku pelailet ja hengailet ja kirjoitat biisejä, kirjoitat kirjaa ja näin edespäin, mutta semmoinen, että niinku, kulutatko aikaa vähän niinku sellaiseen niinku, viralliseen valtion toimintaan, mä en tiedä, onko se oikea termi, mutta kuitenkin whatever, eli onko sulla jotain, niinku, jotain niinku kouluopiskelua siellä tai onko niinku töissä? Mä oon päihdekuntoutuksessa, niin täällä on niinku tämmösiä toimintaa, niinku päihdeohjausta ja tämmöstä. Mä tulin tämmöiseen paikkaan. Yleensä täällä, kun on täällä, niin sä oot koko ajan niin kun aktiivinen ja yrität just tehdä parannusta ja näin, niin yleensä myös, niin kuin rehellisesti sanottu, on yleensä myös paremmat mahdollisuudet tietenkin päästä sitten avoimpiin olosuhteisiin täältä. Taas sitten muut vangit, niin jotkut käyvät jo koulussa ja jotkut sitten on töissä. Mä oon yleensä aina itse käynyt kouluun tai sitten, toi on nyt eka kerta, että mä oon päihteettömällä, mutta mä oon itse ennen kävin lukioon, joo. Okei. Eli suoritit siis niin kuin lukion siellä vai oliko se niin kuin joskus aikaisemmin mennyt lukioon, se on jäänyt kesken? Ei, siis en mä suorittanut kokonaan sitä, mutta mä olin lukiossa ja kävin lukiota siellä, niin kuin täällä Sörken vankilassa kyllä, ja opettajia tuli mun mielestä siviilistä, niin tuli tänne. Sitten ne opetti meitä ja me oltiin siellä ja oltiin niinku lukiossa. Aika niinku kuulostaa mielenkiintoiselta. Siis oon mä kuullut tosta, että on ollut jotain tollaisia mahdollisuuksia, mut en mä mä tajunnut, että niinku, et sä oot mennyt semmoiseen tai silleen. Mä vaan mietin, että niinku, siksi mä kysyinkin, että oot sä niinku ollut sellaisessa, koska mä oon kuullut joskus jotenkin jossain, mikä tää on tää, tiedätkö, tommosissa niinku ohjelmissa ja tommosissa vankilajutuissa, niin kyllähän niissä aina näkyy, että niinku, tai aika usein niinku tyypit just silleen kuuluu, että okei, ne menee uskoon, opiskelee jotain, tai sit just tekee vitusti duunin siellä tai jotain tollaista. Niin mä vaan mietin just silleen, että miten niinku, onks sulla jotain tollaista meininkiä? Nyt on käynyt raamut, joskus oli raamut, nyt on katoin rajoituksia, mutta joskus oli raamuttu piiri, mä kävin sielläkin tosi paljon, joo. Okei. Mitä siellä niin kuin, siis jotain puhuttiin Jeesusta? Siinä tuli sekilistä varmaan, tuli seurakunnista kaksi semmoista miestä, sitten niin kuin, itse asiassa niillä oli aihe vaan aina joku, sitten me vaan oltiin siellä
puhuttiin. Monesti se meni siihen, että tuli kato muilta osastoilta, totta kai muita vankeja. Sitten sähän vaan ymmärrät, sä vaan niinku, oot silleen, no mitä siellä tapahtuu. Niin. Se ja semmoinen niin kuin... itse asiassa tänään mulla kävi, mä menin kirkkoon ja sit siellä oli yksi tuttu vankia. Eihän mä mitään muuta tehnyt, kun ollut näin ja kuunnellut, vaan ai, mitä ai oikeesti vai, noin. Sitten niin, se aina pitää rukoilla, niin asena, niin. Niin, kyllä mä käsin. Mutta no, mutta se on, mitä on, semmoista se vaan nyt välillä on, ja raamattopiirissä mä oon mennyt sinne aina, totta kai ihan niinku sen oikean syyn takia, mutta sitten siinä on aina joku tuttu, joka sitten jotenkin me aletaan puhumaan sitten jostain ihan muusta. Niin, kyllä mä käsin. Monesti käy silleen, joo. Joo. Sä kerroit siitä, että sä kirjoitat niinku kirjaa siellä tällä hetkellä. Joo, tällä hetkellä joo. Eli onko se niinku sit se kirja, sit niinku vähän niinku sun elämänkerta tai joku, että sä kerrot elämästä vankilassa vai mihin se liittyy se kirja? Mä ajattelin, että kirjoitan semmoisen kirjan kuin Suomi Rapin Varjopuori, että se kertoo vaan siitä mun siitä niinku tavallaan siitä, että miten mä oon tavallaan tullut tohon rap-skeneen ja mitä kaikkea mä oon oikeesti tehnyt siinä samalla, kun mä oon ollut siinä rap-skenessä, että miten tavallaan, no sanotaan nyt näin, että monethan rapperit vaan niin kuin räppää, niillä on oma luomisprosessi totta kai, että ne voi vaikka räpätä nyt tai olla vaikka gangsteräppäreitä ilman, että ne ehkä elää sitä elämää tai jotain, niin mä vaan kerron sen mun oman tarinan, niin kuin, miten se oikeasti on ja ei mä niin kuin itse näe, että täällä Suomessa olisi paljon semmoisia ihmisiä, jotka oikeasti, niin kuin oikeasti on elänyt myös sen mukaan, miten tavallaan on räpännyt. Niin mun mielestä se on ihan mielenkiintoista. Ja sitten myös totta kai ne oivallukset, mitä mä oon siinä tajunnut. Esimerkiksi että nämä linnat on ihan spedeen paikkoja, ihan niin kuin turhanpäiväisiä paikkoja ja kaikkea tämmöistä. Niin ajattelin ihan vaan, että kirjoitan kirjan siitä. Ja. Aika kliseistä, mutta että ei niin kukaan muu nuori tarvitse sitten tehdä samoja tyhmiä virheitä. Eikä se edes ole loppujen lopuksi kliseistä, vaan se on faktaa. Mä oon itse luullut silloin, kun mä tulin tänne vankiloihin ja alkoin tekemään rikollisuutta. Mä luulin, että okei, jos mä tuun joku päivä, niin kun mä jään kiinni ja tuun vankilaan, niin mä jotenkin oletin, että täällä on jotain semmosia, tiedätkö, wise men, viisaita miehiä, tiedätkö, made men. Sille, että sä luulet, että täällä on vaan ihmisiä, jotka silleen miettii vaan seuraavaa miljoonaa. Sitten sä tuut tänne ja sä tajuatkin, että tää on ihan puliukkoja, jotka vaan ihan noin väkivaltaa. Ja sit sä oot silleen, että no mä en oo itse semmonen ihminen. Mä oon itse sen takia ollut, aina ollut vankilassa, koska mä oon halunnut niin kuin rikollisin keinoin rikastua. Eikä siten, että mä oon halunnut vaan vittu tehdä pahaa, ymmärrätkö? Joo, mä ymmärrän. Mä en halua niin kuin tehdä pahaa. Täällä ihannoidaan ihmistä, joka kykenee pahuuteen. Niin ja viime viikolla sä just kerroit siitä, että siellä niin kuin vankilassa, missä nyt on tällä hetkellä, siellä on myös niin kuin sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin saattanut puukottaa toista niin kuin yhden semmoisen 20 euron pillerin takia. Niin. Kato, noitakin on niin paljon tommosia juttuja. Tommosiakin keissi on niin useampi, mutta sitten totta kai se ihminen tulee sanomaan sulle, että mä tein ihan periaatteen takia. Okei, joo, ei siinä mitään, mutta sitten mä itse mietin silleen, että en mä nyt menisi itse tekemään tommosia asioita, koska, tai monethan tappaakin ihmisen vaikka velan takia. No ethän sä silloin tuu varmasti saamaan sitä sun velkaa, jos sä tapaat sen, mutta ne ei tee sitä edes sen takia, vaan ne vaan tekee sen takia, koska se on niiden mielestä niin kuin se juttu, mitä pitää tehdä. Sanotaan näin, niin kuin, että se maailma, sanotaan nyt esimerkiksi rikollisiakin on niin erilaisia. On väkivaltarikollisia, on huumausainerikollisia, on petosmiehiä. Mutta tavallaan niin kuin kokonaisuudessaan niin kuin rikollismaailma Suomessa ei ole se, mitä mä niin kuin itse oletan, minkälainen mun mielestä rikollismaailma pitäisi olla ja mun mielestä ne tavoitteet, mitä siinä pitäisi olla, niin se ei ne ihmiset harvoin niin kuin näkee semmoisia ihmisiä. Sitten kun sä näet ne täällä, niin yleensä muut voi jopa katsoa sitä, että vittu, ne on ylimielisiä jätkejä, kun ne luulee olevansa parempia, kun ne vaikka miettii sitä, että ne haluaa tehdä vitusti rahaa ja matkustella pitkin poikia, tehdä kontakteja ja liikkua erilaisissa seuroissa. Hiffaat sä? Joo. Jotkut ihmiset vaan ihannoi vaan sitä pahuutta siinä. Se enää haluaa olla muiden ihmisten kanssa tekemisissä, kun vaan tekee pahaa. Mä olen itse aina halunnut hakeutua semmoiseen seuraan, että ihminen haluaa menestyä elämässään. Se haluaa menestyä ja tehdä rahaa. Se haluaa tavallaan rikoksilla tehdä semmoisen, mitä normi-ihminen tekee vaikka
tekee monta vuotta, että eläkkeellä voi sitä nauttia. On semmoisia ihmisiä, jotka tulee semmoisista lähtökohdista, että tavallaan niille pitää antaa myös sympatiaa. Mutta sitten on myös semmoisia ihmisiä, jotka vaan vetää niinku puoleensa vittu negatiivisuutta. Mm, on, ja niille on. Antaa sympatiaa. On paljon ihmisiä, jotka vaan niinku ihan noi sitä, että pystyy tehdä väkivaltaisia tekoja. Se on mun mielestä se on sairasta silloin, kun ihminen vaikka vittu 40, 50, 60 ja höpöttää jostain nimimiehistä, että katso, se oli tämmöinen ja se oli tommoinen ja teki tälleen. Mutta mun mielestä siinä vaiheessa sitten, kun esim. Mä oon tullut vankilaan ja mä oon nähnyt näitä ihmisiä, kenestä on puhuttu ja mä oon tajunnut, että mitä helvettiä, että nämä jätkät, niin kun, että ne on tämmöisessä pikkuisessa kuplassa tässä vankilaympäristössä ja jotkut hampit niin kun fanittaa niitä. Että haluanko mä sitä mun elämältä, että mua on joku päivä 50 ja jotkut hampit vaan fanittaa mua, kun mä oon listinyt vaikka 2 jätkää. Ja sitten joku hamppi vielä ehkä joku päivä tappaa mut sen takia, koska mun nimimies sen takia, että mä oon listinyt jonkun. Ja sit se miettii, että no vittu mä listin toi jätkä. Silleen niin kuin näin vähäilyisiä juttuja on, mutta se on joidenkin elämää. Se on joidenkin todellisuutta. Eikä sille niin voi mitään. Enkä mä halua tässä olla mitenkään ylimielinen. Mun pointti on vaan se, että ihminen, jos on millään lailla mun tapainen ihminen ja tekee rikoksia sen takia, että niin kun haluaa menestyä. Ei nyt menestyä, mutta mennään, niin kun sanotaan, että loikata ihan vitusti. Niin kun ottaa semmoisia isoja niin kun loikkauksia sille, kun ihminen, monet ihmiset voi tehdä vuosia töitä, niin mä mietin sille, että okei, mä teen vaikka viikossa sen 100 000 tai jotain, enkä vuodessa. Ja sitten loppujen mä päädyin semmoiseen paikkaan, joka on ihan niin kuin muuta kuin mitä mä oon olettanut. Ja sit sä oot niin kuin mietit vaikka 5 vuotta lusimista. Esimerkiksi nyt kun mä tulin tälle tuomiolle, kun mä oon nähnyt sen totuuden vankiloista, niin mua aisti niin paljon, että ei vittu, mä taas tuun tänne näiden ihmisten kanssa. Tiedät sä? Mm. Mä mietin vitun pitkään sitä, että ei vittu. Fakta juttu on se, että mä joskus luulin, että okei, nyt kun mä tuun vankilaan, niin että täältä saa jonkinnäköisiä kontakteja, niin hyvin harvat ihmiset täällä, niiden kanssa pystyy tähän niin kuin edes jotain. Niin, että et sä varmaan haluat tehdä kenenkään ihmisen kanssa mitään yhdessä niin kuin tuolla ulkomaailmassa niin sanotusti, jos niin kuin ne on sellaisia ihmisiä, jotka just on silleen, että ne haluaa vaan tehdä pahaa maailmalle ja tappaa ihmisiä. Niin. Tai ei se ole ehkä maailmalle, ne haluaa tehdä pahaa muille niin kuin siinä genressään näissä rikollismaailmassa. Niin. Se on vähän niin kuin semmoista machoilua, vaan minä haluan olla pahempi kuin sinä. Vähän niin kuin rapissa varmaan, niin kuin, se on ehkä vaan sitä kulttuuria. Vähän niin kuin rapissa on joku battle. Mä haluan vaan battleata sut ja olla siinä parempi. Mitä vitu väliä siinä loppujen lopuksi ymmärrät? Se on kuitenkin sanallista vaan taistelua niin kuin rapissa tai sillä. Tässä, mutta rikollismaailmassa on silleen, että halutaan, jos joku on paha jätkä, niin mä haluan olla pahempi kuin se. Ja ihmiset, jotka on siinä maailmassa, ne ihannoi sitä. Minä en ole semmoinen ihminen, joka ihannoi sitä. Mä ihannoin sitä, että okei, jos on tilanne ja sä pystyt, tai on ihannoinut sitä, jos on tilanne ja sun pitää käyttää siinä väkivaltaa ja sä kykenet siihen, niin mun mielestä se on sallittua. Jos sun pitää puolustaa itseäsi, niin silloinhan sun pitää toimia. Mun mielestä se on hyvä juttu, ei mitään. Tai jos sun perheelle tai jollekin tehdä jotain, kyllä. Mutta jos sä ihan vitu huvikses teet asioita, sen takia, että sä saat nimeä, niin oothan sen vähän niin kuin flipannut minun mielestäni. Joo. Mutta ei kaikkien mielestä. Ja se pitää mun mielestä meidänkin ymmärtää, että ihmiset tulee niin eri lähtökohdista. Minun mielestä, mutta joo. Kerro vaan. Kyllä. Niin. No me voidaan mennä kyllä seuraavaan aiheeseen. Siis, joo. Tuli mieleen sellainen, että onko sulla niinku mitään vähän niinku NS-lomia sieltä, että pääseekö se niinku nyt tai ootko ei, päässyt? Eli et pääse esimerkiksi niinku näkemään? Mulla vielä varmaan menee vuosi, että mä saan varmaan joku parinkin vuotta, että mä tuun saman lomia. Okei, elikkä sanotaan näin, että pari vuoden päästä, sit kun jossain vaiheessa, niinku, jos tulee mahdollisuus noihin lomiin, niin millaisia ne niinku käytännössä on? Onko ne vähän niinku sellaisia, että sulla on joku vartija mukana vai pääsikö niinku itseksesi menevään, vai pääsikö esimerkiksi studiolle, sanotaan? Yleensä ne antaa aluksi 6 tunnin loman, sä pääset yksin sinne menemään, sit sun pitää tulla takaisin ottaa sulta, että et ole käyttänyt totta kai huumeita ja puhalluttaa sut ja näin. Sit sen jälkeen sä saat annua toisen loman, joka on todennäköisesti joku 12 tunnin tai jopa päivän. Yleensä ne antaa Kivitalosta, oli se 3 niin kuin päivää kuukaudessa antaa loma. Mä en ole ihan varma, mutta sitten jos sä pääset avotaloon, niin on erilaisia käytäntöjä, riippuen totta kai missä avotalossa sä oot. Okay.
se on tosi jännä itse asiassa juttu, että kaikki avotalot Suomessa on erilaisia. On joita avotaloja, missä on vaikka perhetapaaminen tarkoittaa, että sinne tulee joku sun perheenjäsen näkemään sua, niin joissain taloissa se on niin kuin 5 päivää, että saa olla joissain, tai se on silleen, että sä pääset siviiliin, niin kuin sä saat päivän loman, että sä voit mennä omaan kotiin, taas joissain on silleen, että se on vain 4 tuntia vaikka, tai joku päivä jossain sen vankilan alueella, jossain huoneessa. Okay. Et se on niin, se vaihtelee tosi paljon, että miten se on siellä. Entä sitten niinku tapaamiset niinku siellä vankilan sisällä, että onko sulla ollut semmoisia niinku tapaamisia sillä, että on joku, mä en oikein tiedä mikä termi on, mutta vähän niin kuin joku vankilan joku tietty mesta, jossa on sitten joku pöytä. Joku normitapaaminen. On mulla tullut, tulee totta kai mun avopuolis on tullut, sitten Akim on tullut, kyllä ihmiset kokea haluaa tulla, mutta nyt on ollut kato paljon näitä koronarajoitteita, niin joo. Sen kanssa vähän ongelmia. Joo. Onko se sitten niinku kuinka pitkiä tapaamisia tai silleen? 45 minuuttia. Niin kuin itse asiassa tämä on, niinku, tää, mitä me nyt, tämä on niinku Skype-tapaaminen, niin tämä on 30 minuuttia, mutta tämä on niinku sen yhden tapaamisen veronen. Eli mä en esimerkiksi nyt ole saanut niinku ottaa sitä normitapaamista sen takia, koska mulla on Skype-tapaaminen. Tämä on niinku yhden normitapaamisen veronen. Joo. Ai, nyt vähän lakas, mutta pystytkö sanoa, että on viimeisen lauseen niin, muistaa? Tämä on niinku yhden normitapaaminen. Tuo on niin kuin yhden normitapaamisen veroinen tämä Skype-tapaaminen, mikä meillä nyt on. Niin, eli se nyt normitapaaminen on se, että ihminen tulee näkemään mua tänne. Eli sinun takiasi. Mitä nyt pistää vähän pörkkiin sisään pari viimeiset 3 sunnuntaita, että nyt ei päässyt näkemään ihmisiä. No mut tiiäksä, näin ei käy usein tai silleen, että harvemmin tulee. Ei, tämä on hyvä juttu. Todellakin. Mä haluan paljon vielä, että se syy, miksi mä niin kuin haluan sanoa tämän niin kuin ihan suoraan näin, että miten vaikka mullekin tuli vähän niin kuin pettymyksenä se, kun mä tulin vankilaan, tai se, että minkälaista ihmismassaa täällä loppujen oikeasti on, on juuri se, että mulla esimerkiksi henkilökohtaisesti oli ihan erilainen käsitys näistä vankiloista niin kuin ennen kuin mä tulin tänne vankilaan. Okay. Mulla oli ihan erilainen käsitys. Mulla oli jotenkin semmoinen käsitys tavallaan, että täällä on myös pelimiehiä, ja onhan täällä, se on fakta, mutta ne on enemmäksi Riihimäen vankilassa tai Saramäessä, ja sielläkin ne on joku 1% kumminkin sieltäkin, että ne on pelimiehiä, ne osaa. Eikö mitään? Ei mitään, mutta tavallaan jotenkin mulla vaan tuli tosi yllätyksenä se, että minkälaista niin kuin porukkaa täällä on, niin kuin, että miten syrjäytynyttä porukkaa täällä on, ja niin kuin, miten paljon niin kuin oikeasti loppujen lopuksi jotkut mieliala, kaikki tämmöiset ja sitten, anteeksi, mielenterveys ja kaikki tämmöiset ja niin kuin päihteet loppujen lopuksi. Niin kuin ne vaan niin kuin pistää ihmisiä ihan hitosti niin kuin vaan vankilaan. Eikä niinkään niin kuin ammattirikollisuus, hiffaat sun pointti. Joo. Niin, ei niinkään ammattirikollisuus, ei niinkään semmoinen ihminen, joka tekee ammatikseen rikoksia. Niin kuin rehellisesti, mä olen aika lailla tehnyt aikuisikäni kaiken näköistä, ihan niin kuin systemaattisesti, eikä mitenkään, niin kuin, että mä nyt saan jonkun spiripäissäni jonkun, ymmärrät sä jonkun, ei mulla ole tolleen, mä oon ihan niin kuin systemaattisesti tehnyt päivästä toiseen asioita, enkä mä tule enää tekemään niin, mutta niin mä oon joskus tehnyt, niin mä jotenkin ajattelin, että tää olisi niin kuin tosi paljon semmoisia ihmisiä, jotka systemaattisesti miettii ja juonii koko ajan asioita, ja niin, mutta ei se ole. Niin. Tämä paikka on oikeasti täynnä ihmisiä, joilla on oikeasti ongelmia, niin kuin semmoisia ongelmia, mitä ehkä esimerkiksi tämä vankila ei ole edes oikea paikka ehkä heille. Täällä on ihmisiä, joilla on vitusti päihdeongelmia. Täällä on vitusti ihmisiä, jotka on ihan vitun syrjäytyneitä, tiedätkö, alkoholisteja. Niin kuin rehellisesti, mä oon aina vähän kyseenalaistunut muutenkin näitä vankiloita, että onko nämä nyt ollut. Mä tiedän ehkä pari ihmistä. Mä tiedän rehellisesti joku muutama ihmisen, että mä voin sanoa, että okei, ne on niin vaarallisia ihmisiä, että niitä ei niin kuin pitää olla vankilassa. Mutta muuten yleensä kaikki on niin kuin vaan vitun niin kuin päihdeongelmallisia ihmisiä. Okei. No mitä sä koet sitten niin kuin Suomen tämmöisen niin kuin vankilat ja näin, niin kuinka sä koet, että onko se niinku oikeasti sillai niinku, sanotaan vähän niinku tarpeeksi, vähän niinku sellaisia effective, vähän niinku, mikä sä sanoit sille, että ne toimii oikeasti näihin ihmisiin, jotka menee sinne, että onko se niinku, onko se mitä parannettavaa ja onko ne niinku oikeasti toimivia niinku laitoksia tai sille.
No mä en rehellisesti, mä voin sanoa vaan näin, että siis se rangaistushan, mikä meille tulee, on vapauden riisto, eli meiltä viedään vapaus. Oikeastihan siinä ei pitäisi tulla mitään muuta, eihän me niin kuin tavallaan, eihän me, niin kuin, se oikeasti vaan se rangaistus, meillä on vapauden riisto, ja se pitäisi niin kuin tavallaan olla siinä. Okei, okay. Suomen vankilathan on hito hyviä. Täällä me syö leijona cateringin ruokaa, niin kuin me puhuttiin, samaa mitä nyt armeijassa syö. Täällä on psykologeja, täällä on päihdetyöntekijöitä, täällä on itse asiassa niin kuin fakta on se, että kaikki, tämä on, no, tämä on aika nyt hullusti sanottu, mutta tämä on fakta, kaikki vangit kun tulee aina vankilaan, niin ne tietää, että ne saa hoidettua esim. Hampaansa ja niin kuin terveydenhuolto toimii täällä. Jotkut voi väittää, että ei toimi, mutta fakta on se, että aina kun mä oon tullut vankilaan, niin mä oon aina vaan vankilassa kattonut mun hampaat kuntoon ja tiedät, kun sä voit vaan pistää semmoisen rutiinilappu tai joku semmoinen lappu kumminkin, voit näin kirjoittaa vaan hammaslääkäriin, että hei, hampaaseen sattuensa unta. Sitten ne vie sut sinne ja katsoo sun hampaa, tuossa reikää pistää se. En mä ikinä siviilissä jaksaisi tehdä niin. Sama juttu, jos sulla on vaikka ahdistusta, menet sinne. Sama juttu, jos sulla on vaikka unihäiriö, kirjoitat, että hei, mulla on vähän niin kuin näin ja saat sen. Niin kyllä täällä toimii aika hyvin kaikki asiat. Se, että jos puhutaan, onko se niin effective tai jotain, niin pakkohan se sanoa, että kyllähän yleensähän täällä pyörii ihan sama porukka. Niin. Tota mä vähän niin kuin aina kun mä oon tullut vankilaan, mä näen samoja naamoja. Aina kun mä oon tullut vankilaan, on samoja naamoja. Se on sama porukka, joka pyörii tämän. Joo. Ehkä myös sen takia tulee just näitä, kun mä puhuin siitä, että se on sitä kulttuuria vähän niin kuin rap battlessa, että yritetään pistää toinen alas, kun se on se sama porukka. Se on niinku niitten skene-hiffaat. Ne vaan on täällä paikan vittu king-hiffaat. No joo. Kyllä varmasti niin, siinä on jotain tuolla. Se on vittu rap-skenessä oma juttu. Siellä on niinku. Tää on meidän mesta. Niin. Sama juttu, paitsi että tää on vaan eri kaliberin jätki vittu. Niin, ja onhan toi kuitenkin silleen ja aika next level silleen miettii, että okei. Kiva, että mä nyt vähän battlään jonkun kai ja joudun vähän tonne teeksi, että mulla ei niinku vapaus viedä ja kaikki tai sitä. Kun rap battles on kuitenkin se, te teette sen lavalla tai jossain baarin jälkeen siinä etupihalla, niin te voitte lähteä aina siitä kuitenkin kotiin. Se on niin eri juttu kuitenkin tai silleen, että se on ihan next level. Mut hei, meillä on muutama minuutti tässä vielä aikaa ja me voitais tämmönen rento kysymys tähän loppuun käydä vielä se, että niinku, kuka sit hoitaa esimerkiksi sanotaan sun niinku Instagramia ja näin edespäin, koska niinku, silloin kun sä julkaiset biisi ja näin edespäin, niin siinä tulee aina postauksia, niin sullahan ei varmaan, tai no ei tietenkään saa olla puhelin siellä, eiks niin? Ei, Akin aina hoitaa. Eli Akin vaan hoitaa niinku postaukset ja kaikki. Joskus mulla oli puhelin linnassa, itse asiassa tässä samassa linnassa, mutta se oli moni silloin nuorempi. Mä itse asiassa räppään kyllä biisissä. Niin, elikkä se oli vähän niinku sit... Se on laitopuhelin. Niin, se on luvallinen. Niitä saa helposti tehdä. Täällä itse asiassa vankilassa saa kaikkea helposti. Mä itse asiassa on... No, niin, mutta... niin, täällä vankilassa saa... Ei no, mitään. Saanko mä kysyä tätä? No, jos kysy, voit vastata, kysy, et... Eli miten ihmeessä sait käsiä siellä puhelimeen? Miten sä niinku teit siellä esimerkiksi, kun sulla oli se laiton puhelin siellä? No, oli ihmisten kanssa yhteydessä. Mulla oli Riksussakin puhelin. Se on kumminkin... Niin kuin onko se korkeamman turvaluokituksen talo. Mutta heitettiin täältä pois silloin, kun mä olin 24 tai jotain, mutta heitettiin pois täältä. Mulle tehtiin semmoinen äkillinen, tietysti, että ne vaan tuli äkillisesti nämä vartijat, ja ne vaan tuli silleen, että joo, sulla äkillinen siirto Riihimäen vankilaan. Ja siis mä olin silleen, mitä vittua, ja sitten ne vaan vei mut pois siitä, kun mä olin aika paljon tehnyt kaikennäköistä tyhmää. No, ne vei mut sitten sinne Riksuunkin. Ja kun mä menin Riksuunkin, niin heti sitten... Mä menin semmoiseen selliin, missä oli semmoinen henkilö. Sitten mä selitin sille vaan, mitä niin kuin kaikkea tuossa oli tapahtunut täällä Helsingin vankilassa. Sitten sanoin illalla, että venä kohti niin kuin iltaa, niin sä näet jonkun hyvän jutun. Sitten sillä oli semmoinen pieni tämmöinen älypuhelin. Ja mä itse asiassa kirjoitin kaikki mun nämä biisit, mitkä on siihen Friopa EP:ssä. Niin mä kirjoitin aika monet itse asiassa siellä Riksussa, kirjoitin aina vaan siellä. Ja mä itse asiassa kuulin sieltä Kledoksen, katon nää junut töissä. Mauno Gangin 0202 Mauno Gang. Mä kuulin kaikki ne silloin, kun mä olin siellä Riksussa. Siellä, niinku, siellä Riksussa, se on niinku Suomen korkeimman turvaluokituksen talo. Ja sitten täällä, kun me oltiin, niin täällä oli vähän erilainen meininki yhdessä vaiheessa. Ja niitä puhelimia oli ihan vitusti ja sitten ne vähän niinku jäi meille.
Miten sä sait yhteyden siihen puolelle? Oliko sulla siis joku ihan joku liittymä siihen vai miten? Oli simportti siellä, joo. Sitten okay. Siviilistä ihmiset aina pistää. Sitten sä käytät vaan nettiin siellä, et sä soita, koska muuten ne näkee, että sieltä lähtee puhelu. Niin. Käytettiin vaan internettiin siellä. Aika muistaa. Kyllä vaan. Crazy. Silleen me niitä tehtiin. Okei. Mutti mulla aina aikaa. Joo. Niin. Sano vaan. Niin, mä olin sanomassa sitä, mutta näitä niinku tavaroita tähän vankilaan saa helposti. Niitähän pystyy lennättämään. Yhdessä vuodessa lennätettiin paljon. Jotkut tuo silleen, että ne tuo niinku pala kerrallaan tuo aina niinku sitten koko puhelin. Aika moista. Kaikenlaisia juttuja. Kun on insinöörit juttuja. Ihminen. Se on, tykkää niinku, se on sosiaalinen niinku olento. Se tykkää olla tekemisissä ihan muittenkaan, niin totta kai ne haluaa puhelimia ja kaikki. Niin, tietenkin. Kyllä mä ymmärrän tuon siis ihan täysin. Pitää lopettaa nyt. Hei, soita taas kun kerkeet ja pystyt, koska mulla olisi kyllä vieläkin paljon kaiken näköistä kysyä. Otetaan yksi vielä. Otetaan. Mut hei, palataan. Kiitos. Kiitos paljon. Kaikkea hyvää. Moro. Kiitos, moi. No niin. 4. kerta, kun kuvataan äijän kanssa. Tänään on 30. päivä tammikuuta. Mikä meininki? No mulla huomenna tulee se päätös, hovioikeuden päätös. Se tulee huomenna. Joo, niin tulee. Niin, vähän jännittää, se voi olla, että tulee se 8,5 vuotta lusittavaa. Joskus se voi tulla jopa enemmänkin, mutta ei se syyttäjä hae, se hakee vaan mulle 8,5 vuotta. Niin jännittää, että meneekö se silleen, miten mun mielestä pitäisi mennä, eli jos mun mielestä tai miten minä ja mun avustaja nähdään se asia ja miten se pitäisikin mennä, niin mulla pitäisi tulla joku 3 vuoden tuomio. Mä oon melkein lusinut se, kun mä oon ollut jo kohta 2 vuotta kiinni. Niin. Totta kai mua jännittää, mutta mä mietin sen silleen vaan, että mä sanon sen 8,5 vuotta, niin ei sitten pety. Niin. Sanotaan näin. Mikä se on se sana, että pessimisti ei pety, vai mikä se on? Mitä niin, se on se sanonta? Mä en ole kyllä pessimistinen ihminen, mutta nyt vaan pitää. Nämä on vähän kato erilaisia hetkiä. Niin. Iso tuomio, ei haluttiin, että se vaan. No se on oikeasti, silloin pettyy todella paljon, jos puhutaan omasta vapaudesta. On se ihmiselle niin kuin vapauden riisto. Niin. No ei toinen vapauden riisto, mutta silleen, että vapaus on hirveän, niin kuin, se on tosi niin kuin tärkeä asia ihmiselle, vapaus. On, todellakin. Mennään meidän kysymysten pariin, jatketaan mihin jäätiin viime viikolla. Mulla tuli muuten mieleen yksi juttu, minkä vanhoihin kysyin, kun puhuttiin viime viikolla siitä sun tulevasta kirjasta, mitä sä oot kirjoittamassa, niin tuli muuten vaan mieleen, että onko sille tällä hetkellä jo vähän niin kuin kustantaja keksitty, vai onko se vähän niin kuin, että sä kirjoitat tällä hetkellä vaan omaks huvikses, vai onko se niin kuin silleen, että sulla on vähän niin kuin päätetty jo, että okei, se julkaisee tää ja tää mestaja, tiiätsä? No mä oon alustavasti puhunut, heti kun mä aloin kirjoittaa jo sitä, niin mä alustavasti itse asiassa soitin. Soitin ihmisille ja sitten kyselin vähän, tai sanoin, että mulla on tämmöinen idea, ja sitten kun mä selitin, sitten oli sitten, että vau, että ihan hyvä. Ja sitten oli vaan, että okei, mä olen kirjoittaa, ja mä höpetin jotain, että joo, mä olen kirjoittaa jossain kuukaudessa kuin 100 sivua, ja sitten mä otan yhteyttä, ja no eihän se niin mennyt, vaan mä olin siellä Vantaan vankilassa, sitten mun hyvä kaveri Mäkisen Petri tuli sinne, niin mehän vaan huudeltiin ikkunasta vaan toisilta ja puhuttiin toistimme kanssa vaan siellä. Ja olin kirjoittanut joku 10 sivua. Sitten kun mä tulin tänne, niin mä sain kirjoitettua niin tässä vuodessa niin melkeinpä sen koko kirja sain kirjoitettua. Joo. Ja sitten mä otin taas siihen ihmisen yhteyttä ja sanoin, että moi, että tässä on tämä opa sama jätkä, joka silloin soitti sulle näin ja näin, että hei, että nyt mulla on niin kirjoitettuna se. Sitten se on silleen, okei, että onko sulla niin kuin, missä muodossa se? Ja sitten mä olin silleen, että no, mä en itse saanut mitään niin kuin läppäri tai mitään kirjoituskonetta. Mä oon kirjoittanut kaikki niin kuin, ihan niin kuin paperiin. Sitten se on silleen, okei, niin sun pitää kirjoittaa ne niin kuin tietokoneelle. Ja nyt mä, onneksi taas, niin kuin täällä meidän osastolla on nyt semmoinen vanha semmoinen kone tuolla. Ja sitten mä kirjoitan siihen nyt sitä. Ja sitten mä lähetän eteenpäin. Okei, kyllä. Toivottavasti se saa sitten jonkun hyvän julkaisen siihen, että se saada sitten ison levitykseen ja näin. No toivotaan. Todellakin. Kun puhuit siitä, että huomenna tulee se niinku päätös, niin tuli muuten mieleen tämmöinen juttu, että onko siellä oikeudessa ja just ihan silleen niinku tutkinnassa käytetty sua vastaan niinku muuten sun rap-lyrikoita, koska just silleen paljon jenkeistähän kuulee paljon sitä, että jotkut artistit sanoo räpeissä, että I smoke weed ja I kill that, bla bla bla, ja yleensä se niinku on niinku läppää ja näin, tai ei läppää, mutta silleen vähän niinku cap tai silleen, niin sitten sitä on käytetty vastaan oikeudessa.
Joo, ja mun mielestä joskus Lil Boosille, tai mikä se oli se Boos, niin kumminkin sille on joskus käynyt joku tommonen, mutta ei Suomessa mun mielestä. Joo. Mun mielestä Suomessa ei ole käynyt tolleen, mutta täällä vankilassa tehdään silleen paljon, että niin kun katsotaan vaikka IG-kuvia tai ihan mitä vaan kuvia katsotaan, ja sit sut liitetään, niin vaikka että sä nyt liityt tähän jengiin tai tohon. Joo, semmosia tehdään. Onko sulle käynyt jotain tuollaista, että sulla on tsekattu jotain? No mut yritettiin liittää tähän, mikä nyt on tää ulkomaalaistaustainen, tää jengi, tää Mantaka, yritettiin liittää siihen. Okay. Tai semmonen, mulla oli tää Immun kirja käessä ja mä luin sitä, sit semmonen vartija tuli ja se oli silleen niinku, että joo, että jotenkin, että tuossa puhutaan susta, että tunnet sä sen Immun. Ja sit mä vastasin siihen näin, että mua ei kiinnosta niinku nuo jutut, että en mä niinku, siis mä oon vaan lusinut Immun kanssa, mua ei kiinnosta nuo jutut. Sit se teki silleen, että se naurahti mulle, oli silleen, että aah, no mä oon kuullut vähän toista, että sua ei kiinnosta nuo jutut. No mähän heti ymmärsin se, että se yrittää varmaan viitata, että jotkut niinku tämmöset järjestäytyneet jutut, en mä muuta pystynyt keksiä siihen. Ja sit mä otin ihan erikseen, pyysin sen silleen, että mitä sä tarkoitit tolla, ja sit se niinku ihan niinku sanoi se, että joo, että hän on jotenkin luullut, että sä liityt tämmöiseen Mantaka-jengiin. Sitten mä sanoin, että en liity, että se, että me ollaan ulkomaalaistaustaisia ja me ollaan niin kuin tässä rikollisessa maailmassa, niin me ollaan niin pieni semmoinen vähemmistö. Mehän kaikki tunnetaan toisemme, totta kai. Jos me ollaan niin kuin ulkomaalaistaustaisia, me ollaan vielä rikollisia, me ollaan niin kuin vähemmistö, hiffaat sä, niin totta kai me yleensä kaikki niin kuin jollain lailla tiedetään toisen. Jollain lailla me tiedetään toisemme. Sitten mä annan esimerkin, että joku vaikka vanki, että mulla ei mitään tekemistä sen ihmisen kanssa, mutta ainoastaan sen takia, koska hän on ulkomaalaistaustainen ja on myös rikollinen, niin mä kumminkin jollain lailla noteraan. Tai niin kuin tiedän hänen olemassaolon, mutta millään muulla lailla mä en liity siihen. Sitten se oli vaan, että joo, ei mitään, että hän vaan luuli. Ja sitten mä itse asiassa sanoin sille, että mä teen musiikkia ja sen takia mulla on tosi niin kuin suuri, että mä tiedän paljon ihmisiä totta kai, kun mä teen musiikkia ja sehän on vaan verkostoitumista tosi paljon. Sitten se kävi kattoo ihan mun Spotify, oli vaan wow, että mitä vittua, että jatka on tehnyt kubeja näitten kanssa biisiä. Ja sitten mä olin vaan, että joo, se oli melkein siinä. Mulla tulee nyt se arviointi, meille tulee aina, kun saa tuomion, niin sitten tulee semmoinen, että niin kun arvioidaan, että minkälainen vanki on, niin katsotaan nyt, toivottavasti siellä ei tule taas mitään tämmöisiä, että mua liitetään johonkin jengiin tai tämmöiseen. Se on tosi tyhmää myös samalla se, että ihmisellä voi tulla JR-merkintä tai sanotaan, että on kytköksiä alamaailmaansa. Yleensä sanoo näin, nyt kirjoittaa lauseen ja sen takia pääsee avovankilaan. Mutta jos ihminen on ollut kiinni monta vuotta tai vaikka 5 vuotta, niin se on ihan niin kuin mahdotonta, että sulla ei ole kytköksiä alamaailmaan, koska sä oot vittu lusit ihmisten kanssa, jotka on rikollisia. Elikkä mun mielestä se on tosi niin kuin tyhmä niin kuin läppä tavallaan se, että sitten voidaan kirjoittaa paperi, että joo, on kytköksiä alamaailmaan. Sanotaan ihminen, joka on lusinut vaikka 5 vuottakin, niin todellakin on turvallamaan kytköksiä alamaailmaan, koska me olemme vankilassa ja täällä on rikollisia. Niin, kyllä. Tavallaan mun pointti on siinä, että mun mielestä sitä ei pysty käyttämään. Sitä ei saisi käyttää tavallaan niin kuin vankia vastaan se. Koska mun mielestä tavallaan, esim. Mulla ei ole yhtään rikkeitä tai mitään. Mun mielestä tavallaan pitäisi katsoa ihan yksilön ja ihmisen tekoja, että miten se käyttäytyy ja miten on. Ja sen mukaan sitten tuomita sitä ihmistä, eikä silleen, että sanotaan, että hän on ollut vankilassa ja tuntee tosi paljon ihmisiä, niin sen takia se ei pääse avovankilaan. Mutta mä en tiedä, katsotaan miten noi menee. Mutta monesti on käynyt myös ihmiselle tolleen, että ei ole päässyt eteenpäin sen takia, koska on niin sanotusti kytköksiä alamaailmaan. Okei. Mutta ne on näitä vankilajuttuja, ihan niin kuin vankilan sisällä näitä käy. Ehkä mä voisin tämän vielä sanoa lisäksi, että musta tuntuu, että kaikissa näissä kirjoissa, mitä mä oon nyt kuullut tai nähnyt, niin musta tuntuu, että ihmiset vähän antaa myös välillä vankilasta vähän semmosia, en mä tiedä, musta tuntuu vaan niinku välillä, ehkä kun tää on niin suljettu, että tänne ei pääse kato siviilistä ihminen, niin tästä annetaan välillä mun mielestä semmosia kuvia vankilasta tavallaan, jotka ei ole mun mielestä totuudenmukaisia. Pystytkö kertoa niinku esimerkkejä, kun sanot, että kirjat ja näin edespäin, niin mikä kirja esimerkiksi antaa? No esimerkiksi mun kirjassa oli se, että sitten yöllä kun ovet menee kiinni, niin liskot. Se on tähän niin kuin jostain Tarun vittu Sormusten herrakirjasta, että yhtäkkiä ovet menee kiinni ja sitten alkaa kuulemaan jotain vittu rapinaa ja jotkut liskot kävelee vittu RSC-toimistoon. En mä tiedä, että oliko se sen kirjailijan oma tyyli vaan niin kuin kertoa sitä, mutta
En mua ainakaan ikinä, niin kuin, tai harvemmin on kuullut, että ovi menee kiinni ja sitten yhtäkkiä alkaa kuulemaan jotain vittu liskoja ääniä ja vittu rottien ääniä ja tiedätkö ja tämmöistä. Niin kuin kuitenkin. Ja ehkä mua harmittaa myös sekin, että tavallaan aikuiset miehet ei ikinä puhu niin kuin sitä asiaa, miten se on, että täällä ihmiset, niin kuin vankiloissa ihmisillä on kaikilla niin huono itsetunto ja kaikki vaan haluaa tavallaan, kukaan ei halua pilata omaa naamaansa ja sen takia ihmiset tekee semmoisia vitun tyhmiä tekojakin koko ajan. Kaikki keräilee natsoja. Kukaan ei tavallaan puhu siitä puolestasi, eikä vaan kaikki puhuu aina niistä teoista, että oli tämmöinen teko ja sitten tapahtui tätä. Mutta mun mielestä ei niinku tuoda esille sitä, että tämä on aika niinku lastentarha meininki, että täällä niinku aikuiset miehet keräilee natsoja ja yrittää niinku näyttää toisille miehille esittää jotain. Joka on siis hyvin lapsellista. Tämäkin on yksi asia, minkä takia mä haluaisin sanoa kaikille nuorille, että tämä ei ole se juttu, koska täällä vankilassa on oikeasti, ei saisi sanoa näin, mutta täällä on aika vittu vähän älyistä porukkaa, niin kuin varmasti joka paikassa, mutta täällä on tosi paljon, ja ei saisi sanoa noin. Tuli ilkeästi sanottu, ei ehkä vähän älyistä porukkaa, mutta siis semmoista, jotka ei ole varmaan omien tunteittensa kanssa niin kosketuksissa, jotka ei osaa ehkä pohtia asioita, miettiä niitä. Ihmisiä, jotka ovat hyvin niin kuin jotenkin suppeakatseisia ehkä tämmöisiä. Ja tuo yleistettyä, mutta siis onhan täällä totta kai, siis, jos pistetään aivot narkkaan ja hengaillaan vaan, niin täällähän vaan pystyy, ihminenhän pystyy hengailemaan täällä tosi hyvin ja vaan olla ja olla aivot narkasta. Mutta sitten jos aletaan oikeasti miettimään, ja mä oon niinku, että haluanko mä tuhlata mun elämää täällä tämmösten niinku ihmisten tussa halua tuhlata. En todellakaan halua tuhlata elämäni tässä. Mm. No en vikussa. Ja ei, kyllähän, ei. Just tätä mä tarkoitan tavallaan, että nyt kun mä oon nähnyt sen takia, ja sen takia mulla on tullutkin joskus semmoista, että vittu, että ahista olla kiinni täällä, kun mä tiedän niin täysin, nämä ihmiset, tämän maailman, tämän ideologian, mikä pyörii täällä. Ja mä tajuan sen, että mä en halua olla osallisena tähän. Mutta jos sä et tiedä sitä ideologiaa, tätä maailmaa ja näitä ihmisiä, ja sä vielä niin kuin vähän niin kuin kyseenalaistat, niin kuin mitä mä vaikka nyt sanoisin sulle, että se on tämmöistä, niin totta kai sä voit olla tällä hetkellä olla silleen. Ja sitten vasta kun sä tajuat itsekin sen, että okei, tää on tämmöinen mesta, että tässä ei ole mitään järkeä, niin sit sä oot itsekin silleen, että joo, mä en halua olla yhtään tässä niin kuin millään lailla mukana tässä maailmassa. Ja itse asiassa siitä mä siinä Immun kirjassa mä tykkään siitä Immusta, kun siitä, hänestä kumminkin huokuaa se, niin kun, että se oikeasti niin kun on tajunnut täysin sen, että vittu, tää on ihan täysin paska, niin kun läjää tää koko paikka. Mutta Immukin on niin kun mua vittu puolet vanhempi jätkä, se on joku varmaan 50, jo ehkä 60 vuotta, sen minä en mä tiedä, mutta pointti on niin kun siinä, että kyllä olisi aikaisemminkin voinut tajuta. Niin, kyllä. Täällä on monta jätkää, jotka niin kuin 40-50 höpöttää niin kuin vittu 18-vuotiaiden juttuja. Niin, no ihan varmaan siis niin kuin. Mutta siihen on myös osana totta kai se, että jos ihminen laitostuu, niin siinä vähän niin kuin jää aivot narikkaan. Jos sä tulet 20-vuotiaana kiinni tänne ja pääset pois, kun sä oot 40, niin sä oot oikeasti vielä ihan 20. Tai tajut sitä. Joo, ymmärrän. Mä oon kuullut tuota jostain niin kuin uutisista tai jostain tommosista, että tommonen just laitostuminen, kuten sanoit, niin se on niinku oikeesti ongelma niinku sillä lailla. On, että elikkä ei, siinäkään ei voi tavallaan heitä syyttää siinä. Onhan näissä ihan hulluja juttuja myös. On. Mutta kato, monet ihmiset haluaa olla, tiedätkö, on semmonen, onko se niinku big fish in a small pond, semmonen sanonta. Ootsä kuullut sen ikinä? Niin, joo. Haluaa olla, niinku, haluaa olla iso kala pienessä lammissa, tiedätkö? Niin, elikkä just silleen, että tämä on semmoinen paikka. Tämä on semmoinen paikka, että ja sitten joidenkin maailma sitten on vaan tätä, että se on vaan tämä. Ja se on tosi niinku harmillista. Mutta sitten jos sä mietit, niinku, mä uskon, että nekin vaan miettii silleen, että ei mulla ole muuta. Et mulla ei ehkä ole mitään muuta, että tämä on se, siis mä oon vaan nyt tottunut tähän ja tämä on se, mitä mä haluan. Ihminen on hyvin jännä. Tuli mieleen, mä nyt vähän vaihan aihetta, tuli mieleen se, että kun sä kerroit just siitä, että niin kuin nämä vartijat tai nämä tyypit tsekkailee IG:tä ja vähän katsoin, että onko se niin kuin ehkä jossain jengissä tai jotain, niin tuli muuten mieleen, että onko niin kuin, sitten me heitettiin jotain läppää viikko sitten jostain, että Sörkässä on ollut ennen jotain jengejä ja jotain tällaista, niin tuli vaan mieleen, että niinku kuinka paljon nykypäivänä esimerkiksi siellä on sellaisia niinku oikeasti jengiytymistä, sellaisia niinku, että
että on tää joku gängi ja tää gängi ja tää gängi, niin kuin siis vankilassa löysi. Ei ole nyt, mun mielestä nyt täällä Sörkässä. Ja tää Sörkkä katosi silloin, kun Keravan vankila suljettiin, silloin kun mä olin 23-24, mä olin täällä kiinni. Niin silloin, kun mä tulin tänne, niin täällä oli semmosia, että oli jengiläisiä, oli jengiläisten pöytä ja bla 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 bla. Sitten sen jälkeen, kun tuli Kerava suljettiin, täältä lähti monet jengiläiset ja semmoiset ihmiset, joilla oli just tätä järjestäytyneistä, tai jotain niinku tämmöistä JR-rikollisia, järjestäytyneitä rikollisia, niin ne heitettiin tonne Riihimäkeen tai Saramäkeen. Ja sitten tänne tuli tää Keravan, elikkä, joka on ollut entinen nuoriso. Talo. Sitten siellä on oikeasti paljon myös laitettu semmoisia vähän niin kuin ihmisiä, jotka ei pärjää muissa taloissa, niin ne on heitetty sitten yleensä Keravalle. Niin se väki sitten tuli tänne Sörneiseen, Sörkän vankilaan tuli ne. Ja sitten on nyt muuttunut sen takia. Tämä talo on semmoinen, että täällä oikeasti kerroksillakin on kaiken näköisiä ihmisiä. Mä en kato enää puutu tähän näihin asioihin. Niin kuin millään lailla mihinkään vankipolitiikkaan tai millään lailla, koska mua ei kiinnosta vittuakaan se, mutta tuolla on kerroksilla ihan kaiken näköisiä ihmisiä. Joo. Tarkoitan kaiken näköisiä ihmisiä, siis semmoisia ihmisiä, jotka ei kuuluisi olla ehkä kerroksilla. Ehkä ne on puhunut kuulusteluissa tai ehkä ne on tehnyt semmoisia tyhmiä tekoja, ne ei kuulu olla siellä, mutta ihan tuolla ne mä oon. Joo, joo. Kuinka paljon niin kun sä näet vaikka väkivaltaa sanotaan siellä käytävillä, koska tuli mieleen tää siitä, koska nythän joku ehkä 2 päivää sitten tuolla... Niin kuin Vantaalla tapettiin. Niin siellä tapettiin joku nuori poika, semmoinen mun ikäinen joku poika. Niin tuli vaan, joo, siis eikö se ollut joku, mähän täällä... Mulla on yksi juttu, mitä mä itse asiassa kirjoitan siinä kirjassa Vantaalla, mutta mulla on esim. Vantaalla kerran tehtiin tämmönen juttu, että mä olin matkasellissä just se sama paikka, missä se poika tapettiin. Mä muistan kerran, kun yksi vartija paino, siellä oli joku, mulla mä kirjoitan siinä mun kirjassa tästä, mutta mä kerron nopeasti vaan tän. Siinä oli yksi, me oltiin minä ja sitten yksi ulkomaalaistaustainen jätkä oltiin siinä, ja sitten siinä oli joku kanadalainen, joku jätkä, semmoinen joku 40-50 jätkä oli siinä. Se oli tosi semmoinen, että se täris koko ajan, oli aina vitu hiessä ja sit se aina jotain luki niitä sen jotain vitu ihme papereita. Se oli kuulemma, siis se asui kuulemma nykyään Norjassa ja se oli Kanadassa kuulemma, se oli tullut sen perheen kanssa joku riita, ne oli tapannut suunnilleen jonkun naapurin kanssa, näin se selitti mulle. No kerran sitten vartija tuli ja paino. Semmoista niin kuin juttua meillä on tuossa seinässä, mistä niin kuin voi sanoa vaikka, että okay, tule niin kuin vaikka tänne hiffaat. Se voi kuuluttaa, sitten mä menen siihen juttuun puhumaan. Se kuuluu koko niin kuin siihen huoneeseen, missä oli nyt 3 jätkää. Eli minä, sitten se yksi jätkä ja sitten se kanadalainen. Niin tää joku vartija tulee vaan näin, painaa sitä juttua, sitten puhuu englanniksi ja kysyy silleen, että hei, että niin kuin, kerropa meille, että mistä sä oot kiinni. No heti yksi sanoo vaan se, että kerropa meille, mistä sä oot kiinni. No mä tajusin heti, että se oli vähän niin kuin vinks vinks hiffaat. Tajusit se? Et se on joku pedofiili tai raiskari, sitähän se yritti sanoa siinä. Se painoi, no kuuten se jatkuu, se painoi sitä juttua silleen, shh. Sit se sanoi se jätkän nimi vaikka Carl, tuu tänne, sit se tulee, jes. Sit se on vaan näin, että kerropa, niinku, että mistä sä oot kiinni. Sit se on silleen, se menee ihan tiloihin se jätkä, sit se on silleen, että mitä, että kuka siinä on? Sit se on silleen, että ei, että kerro, mistä sä oot kiinni. Sitten mä näin, se menee ihan tiloihin, menee suunnilleen punaisiksi. Sitten se on silleen, että ei mun tarvitse kertoa niinku mitään, että, jos, että olet sä mun joku avustaja tai mikä sä oot. Sitten se vaan pistää sulkeen sen jutun. Näin teki vartija, kun me oltiin siinä. No mä heti huomaan, että se mun kaveri näkee sen tilanteen ja tietää sen. Onneksi siinä kävi sitten loppujen lopuksi silleen, että se jätkä, se kanadalainen, niin se pääsi silleen, oliko se iltapäivällä, niin tuli yhtäkkiä vaan aukas sellin ove, että joo, sä pääsit vapaaksi, että se juttu on jotenkin vanhentunut. Niin nyt kun sä selitit, mä en ihan heti tajunnut alkuun, kun en sitten mä niinku... vielä aamulla menin kysymään suoraan yhdeltä pampulta, että mikä juttu tuo oli, niin kuin, että mikä läppä se oli. Sitten se antoi ymmärtää, mikä se läppä oli. Niin, että se oli sitten joku... Se oli joku tämmöinen juttu ja yritti siten tähän varmasti, että me oltaisiin heti reagoiduttu, tehty siihen jotain. Mutta mun mielestä ei siinä mitään, että voi tehdä, no ei voi, ei, siis en tiedä, mutta mun mielestä... Ne on vähän semmoisia harmaita alueita, koska jos totta puhutaan, jos mä esim. Monesti jos on ollut vaikka Kongilla tullut raiskari, niin siihen on pitänyt tehdä jotain. Mutta tuohon oli, mua tavallaan vitutti tuossa se, että tuo oli niinku ihan selvästi yllyttämistä suunnilleen, että hei vittu tehkää, hiffaa. Niin silleen, että niinku se mä vartija... Mä en fiilaa siitä, että vartija tekee, koska mun mielestä jos sä oot virkailija, niin on vittu virkailija. Eikä silleen, että jos sä oot vittu virkailija, niin sit sä oot yhtäkkiä samalla joku vitun pahis.
Jos sä oot jotain, niin oot sitä. Jos sä oot rikollinen, on rikollinen. Jos sä oot vittu vartija, niin on vartija. Eikä silleen, että sä oot niinku vittu shady. Mä en tykkää. No ei mitään. Mutta onneksi ennen kuin siinä tapahtui jotain, koska totta kai siinä olisi pitänyt tapahtua jotain, niin se ehti lähteä pois. Tai onneksi. Niin on se outo, että se vartija... Ei se ole, siis onnekseni, siis mä tarkoitan niin kuin minun ja sen jätkän kanssa, joka on niin oltiin kiinni siinä, koska totta kai se olisi eskaloitunut se juttu siitä. Ja se oli eskaloitumassa juuri ennen kuin se jätkä pääsi pois. Mutta totta kai mä oon iloinen, että mun ei niin kuin pitänyt pilata omaa tuomiota sillä. Mutta kelaappa nyt tota, että joku vartija pistää vittu jätkät tilanteeseen, että ymmärrät sen. Niin. Ymmärrän nyt kun sä selitit, niin mä ymmärsin, mutta alkuun mä olin vähän silleen... Okei, mä en nyt ihan tajua, mutta nyt mä ymmärrän, mitä sä niinku meinaat. Nyt mä ymmärrän, mitä tässä haet takaa. Kyllä. On tommosia, paljon tommosia juttuja. Ja kyllä mä muistan, joskus esim. Oli semmoinen tilanne, että mun piti esim. Käydä yhden henkilön kimppuun. Niin mä muistan sen jälkeen, että suunnilleen nämä vartijat taputti olkapäälle, että hyvä juttu. Okei. Okay. Pautaa. Sitten ne tykkäs musta, eikä siinä mitään, mutta mä oon itse semmoinen, että mä en tykkää tommosesta. Mun mielestä ne ei kuulu vartijoille vittuakaan ne asiat. Ei. Tai siis kuulostaa vähän oudolta, että silleen, okei, että niillähän pitäisi olla vähän niinku lain puolella ja niinku olla niinku... Juuri näin. Silleen... Mä oon ollut silloin, kun joskus mä muistan tuli... Joo, mun pitää lopettaa. Mä muistan kerran, kun se tuli, että oli... Tuli ulkomaalaisia metroosastoa, niin mä kuuntelin, kun ne vitu vartijat höpettivät jotain neekeriläppää, että vittu saatana näitä neekereitä, sit mä menen sinne, sit no elä mene sinne, silloin kun on neekereitä, elä mene sinne. Sit mä olin silleen, niin kuin, mitä vittu, et sä niin tajui, että mä oon itse niin tummajainen. Sitten mä olin vaan, että ei mitään. Että se oli tommoista, että mä oon ollut tommosessa, että silloin just ennen kuin nää keravalaiset tuli, niin täällä oli semmosia vanhan liiton pamppuja, jotka oli näin. Silloin se osasto, mihin mä menin, siellä ei edes ollut tummaisia tai mitään, niin se oli vittu tommoista. Että niinku on tommosiakin pamppuja. Sitten on myös hyviä pamppuja, jotka on hyviä, jotka esimerkiksi itse asiassa tää, joka on suuri kutsuman nimi, se on just semmonen neutraali. Mä en fiilaa yhteisövartija, on joku vittu shady-ass-vartija, se olisi vaan normaalia siinä kaikki. Just näin. Tiedätkö, pitäisi olla semmoinen niin kuin kuitenkin kaikille tasavertainen ja niin kuin hyvällä asialla tai silleen, tiedätkö, niin kuin, että... Kyllä. Mun pitää lopettaa nyt, kun nyt tämä Mäenpää tulee, se on todella sille ihan joo. Kohdia. Mitäs me nyt tehdään, otetaanko me nyt ensi viikolla vielä yksi sitten? Haluatko? No kyllä, kyllä mulle kävisi. No otetaan ensi viikolla vielä yksi. No niin, nyt otetaankohan viides viikko, viides sunnuntai. Kun me kuvataan, ja nyt on päivämäärä 6. helmikuuta. Oliko ehkä tammikuun eka päivä tyyliä, kun me kuvattiin ekan kerran tai jotain. Tässä on ollut pitkä aikaväli, kun ollaan tehty. Viime viikolla lopetettiin haasti siihen, tai viime viikon pätkä siihen, että sanoit sitä, että ensi sunnuntaina tai ensi viikon aikana tulee se tuomio. No, mitäs se nyt sitten meni? Se meni siten, että maanantaina kun mä soitin tuolle avustajalle ja kysyin, niin se siirrettiin taas jälleen kerran. Eli se on siirretty, tämä on nyt toinen kerta, kun se siirretään. Aluksi siirrettiin 2 kuukaudella. Nyt se siirrettiin, että mulla huomenna nyt tulisi se tuomio. Huomenna? No. Okei. Okay. Niin huomenna maanantaina pitäisi tulla se tuomio. Se on vitun stressaavaa. Sori, että muuten kiroilla, mutta todella stressaavaa. Silleen niin kuin sä mietit koko ajan, sit sulla tulee toivomuksia sitten, tai semmosia, että sä alat toivomaan silleen, että ei vittu, että kyllä tää ehkä menee hyvin, ja sitten muut vangit tulee höpöttää sulle jotain semmoista, että joo, että yleensä kun kestää kauan, niin se tarkoittaa, että, niin kuin, että ne todellakin pohtii sitä asiaa siellä, ja että se on hyvä juttu, ja sit sä alat, totta kai sulla tulee enemmän semmosia niin kuin ajatuksia siitä, että ehkä voisi jopa päästä vapaaksi, ja se on aika perseestä sitten, kun se menee siihen, että sä alat jo toivomaan, että ei, että kyllä se menee hyvin ja siis sä saat tuomio. Sen takia mä oon ollut niin valmistautunut jo siihen, että mä niin lusin sen 8,5 vuotta, niin tavallaan on aika stressaavaa niin rehellisesti. Mutta mä haluan yhden jutun äkkiä sanoa, kun mä unohdan. Sä kysyt multa semmoisen kysymyksen, mihin mä en oikeasti saanut edes vastausta silloin, kun sä kysyt siitä, että mitä mulla olisi sanottava niin nuorille ihmisille, jotka elää tämmöistä elämäntyyliä tai elää sitä roadman-elämää tämmöistä, niin
Mä en tiedä, miten mä saanut sanottua sitä, mutta faktahan on se, että siis tämmönen elämäntyyli, huumeiden myyminen ja tämmönen, niin tämähän on ihan niin kuin vammaisten puuhaa. Kuka tahansa ihminen tuosta katuojasta pystyisi olla joku gangsteri tai pystyisi olla joku huumeiden myyjä. Ei se ole niin kuin mitään. Jos sä oot fiksu ihminen, niin silloin jossain vaiheessa se kyllä niin kuin sun pitäisi tajuta jo se. Ja sun, tai siis sun pitäisi tajuta jo heti saman tien, että niin kuin tää ei ole se juttu. Mm. Ja sitten jos sä oot jollain lailla semmoinen ihminen, joka totta kai ihmisillä on eri syyt siihen, että miksi on ehkä lähtenyt tämmöiseen elämään, mutta mä oon itse sitä mieltä, että tää on aika tyhmien puuhaa tämmönen polku. Joo, niin, että siinä ei ole mitään coolia. Se on, tai, mutta mä tiedän tämän sen takia, koska mä oon itse elänyt tätä elämää, niin mä tiedän sen. Ehkä joillekin voi, tai nuorille naisille, tai nuorille pojille, se voi olla silleen wow, että tuo on tommonen kova jätkä, tai tuo myy huumeita, mutta se on oikeasti aika alkeellista touhua. Ja sitten kun sä itse tiedostat sen vielä jossain vaiheessa, että tätähän pystyisi tehdä kuka vaan, niin kyllä mä ainakin arvostan itseäni enemmän ja tiedostan se, että on musta enemmän kuin siihen, että mä vaan myyn vaan huumeita. Todellakin, joo. Niin, että on musta enemmän kuin vaan, että mä oon jossain linnassa. Niin kun mä uskon, että kaikista niin kuin näistä isoista nimistä, jotka nyt vaikka täällä niin kuin pyörii näissä rikollispiireissä tai jotka on niin kuin NS-tunnettuja, niin kyllähän niistä olisi oikeasti ollut varmasti vaikka mihin tahansa muuhun niin kuin parempaan tai isompaan. Jos mä pystyn pyörittämään hyvää vaikka huumausaineorganisaatiota, tai niinhan mua väitetään, että mä oon pyörittänyt jotain huumausaineorganisaatiota, niin miksi mä silloin tyytyisin vaan, että mä pyörittäisin jotain sen, miksi mä tekisin omaa firmaa, miksi mä en niin kuin luottaisi itseäni sen verran, että mä tekisin jotain järkevää, joka hyödyntää itsepäinen paska, joka elää valtion rahoilla ja vielä kaiken lisäksi myy huumeita, niin sehän on ihan vitun niin kuin ihan huonoa. Siis se ei ole hyvä. Mm. Hyvä, että sä otit tämän puheeksi, koska just sieltä, kun mä katoin, mä editoin sitä videoa tuossa viime viikolla, niin kuin viime sunnuntaina sen pätkän, mitä me kuottiin viimeksi, niin sit mä katoin sitä klippiä sieltä, että mä kysyin se jotenkin tosi sekavasti sen kysymyksen, ja sit sun vastaus oli muutenkin vähän semmoinen, että mä en ole ihan varma, mitä sanoa ja näin edespäin. Niin hyvä, että sä tuli nyt puheeksi, ja hyvä, että sä oot nyt miettinyt silleen, koska nyt sä saat paremman vastauksen tähän, ja niin kuin, tuossa oli hyvä niin kuin sanoma nyt, mitä sä sanoit, ja hyvä pointti, niin kuin, ja allekirjoitan tuon täysin, että ei tuossa ole mitään järkeä lähteä tuommoiseen hommaan mukaan, jos niin kuin, sulla on yhtään järkeä päässä. Ja, niin kuin, juuri näin. Niin, että silleen, siinä ei ole mitään hyötyä, kuitenkin kun miettii silleen, plussia ja miinuksia, niin ne menee niin kuin, kuitenkin silleen, joo, sä voit saada nopeasti vähän rahaa, mutta sit sä joudut plus 5 vuotta vaikka vankilassa, niin onko se sitten sen arvosta silleen, että sä teet pari tonnia nopsaa silleen ja myyt jotain pientä kamaa ja näin, niin silleen tosi hyvä toi, että sä otit sen nyt puheeksi, hyvä, että saat sanottua niinku niin, viestiä jengille tai silleen just niinku. Niinku mä en miettinyt kato aluksi mitään semmoista viestiä jengille, koska mun mielestä, siis mä vaan puhun omasta niinku kokemuksestani. Niin en mä miettinyt mitään, että mulla olisi nyt joku sanoma jollekin niin kuin nuorelle sanoa, mutta sitten mä alkoin miettiä, että mä oon aina sanonut, mä sanon täälläkin, kaikki aina höpöttää vaikka tämän huumeiden myynnistä, jos joku höpöttää, koska monet rikolliset niin kuin noi siitä, että joku myy huumeita sille ammatikseen. Ja sitten mä oon monesta aina silleen, että se on ihan vitun vähälysten hommaa, huumeiden myynti. Että se on ihan vähälysten, että se on vaan niin kuin buy and sell, se on niin kuin vittu, se on niin kuin niin vaan tämmöistä, eihän siinä mitään niin kuin. Eihän sun tarvitse olla mikään fiksu jätkä, että sä myyt huumeita, niin mä en ymmärrä, miten sitä sitten glamorisoidaan tai silleen ihannoidaan niin paljon, että wow, tiedät, Frank Lucas tai sitten ihan mitä vaan. Face, kaikki nää. Jotenkin ehkä siitä sitten tulee se, että kun sä alat itse tekemään sitä ja sä oot elänyt semmosessa, että ihmiset on ihannoinut sitä ja sitten jossain vaiheessa sä itse tajuat silleen, että tähän on ihan vähälystä juttua. Mm. Eikä mitään siinä. Kaikilla on omat niin kuin polut ja tämmöiset. En mä kumminkaan niin kuin millään lailla ikinä tuomitse tai halua tuomita ketään sen takia, koska mä oon itsekin tehnyt kaikennäköisiä ratkaisuja. Mullakin on tietenkin ollut niiden takana jotkut syyt, että miksi mä oon toiminut niin. Ja faktahan se, että ihmiset jo, niin kuin menee jengeihin tai alkaa tekemään monenlaisia myös rikoksia ja tämmöisiä, koska ne haluaa kuulua johonkin. Ihmisellä on niin kova tarve kuulua johonkin ja monesti sen takia monet tekee tyhmiä päätöksiäkin. Kyllä. Millaisia ajatuksia nyt, kun sanottiin, että hei, se ei tulekaan huomenna, tai silloin, milloin nyt se piti ollakaan se,
se niin kuin, tuomion, niin kuin, se, että sä saat tietää sen päivän, niin kun sulle sanottiinkin, että hei, se niin kuin, pidentyykin se, että, niin kuin, se tuomion kerronta huomiselle, niin kuin 7. helmikuuta, niin mitä sun päässä kävi silloin, koska kun sä oot kuitenkin ollut sitä koko ajan, jes, nyt mä pääsen sinne kuulee sen ja kohta niin kuin, saa vähän niin kuin, ns. Rauhan sisälle, että saa tietää sen tuomion, niin miltä se tuntuu, että siitä ei saadukaan tietää sitä heti? No siis mua eniten ottaa päähän, kun sä alat sitten syöttää itselle, että, niin kuin, että sulla syntyy toivo. Sä elät koko ajan toivossa. Mä haluaisin nyt vaan sen, niin kuin, että tulisi sen no niin päätös ja tää on se homman nimi nyt ja näille mennään. Mä oon tottunut kumminkin niin kuin sen verran, mä oon elänyt tämmöisessä, no sanotaan nyt hektisessä elämässä, että mä oon tottunut siihen, että sitten kun mä saan jonkun päätöksen, jos siinä lukee 9 vuotta, niin sit mä oon vaan silleen, että okei, 9 vuotta, ja sit mä oon surullinen siitä vähän aikaa, ja sit mä yhtäkkiä... Ai perkele, näin, ja tämän, ja tämän, ja tämän asian tämän 9 vuoden, vaikka nyt aikaa, siis tämän 9 vuoden tuomion aikana. Niin, mutta siis niinku... Sen takia mä niin kuin vaan nyt odotan sitä, että tulisi vaan se päätös, että mä voin jatkaa elämää, niin eikö sitä, että mä oon tämmöisessä odottavaisessa tilassa. Se on tosi niin kuin ahdistava ja se on tosi stressaava. On ihan varmasti. Elikkä mä olin tosi stressaantunut, niin mä olin tosi stressaantunut sitten, kun mä taas kuulin, koska mä taas odotin olin niin kuin koko viikon vaan odotin sitä, että mä odotan vaan koko ajan sitä, että huomenna heti kun aamu mä soitan, no mikä homman nimi, okei, jos en saanut tuomiota, niin okei, saanut. Tai siis sain sen verran, mitä mun pitää saada. Tai sitten jos mä saan ne kaikki tuomiot, niin kuin, siis ne asiat, mitkä edes kuuluu mulle, niin sitten mä saan sen ja sitten niille mennään. No, mitä muuta mä voin tehdä. No. Mutta kuten sanot siitä, että jos sitä Niin, kyllä. Siis tuli vaan mieleen, kun sanot siitä, että se on niinku... Että joku sanoi sulle sitä, että okei, se on hyvä juttu, että sitä mietitään ja näin edespäin. Niin sehän on silleen, nyt kun sä sanoit sen, niin mä oon silleen, että okei, no, se on niinku... Että ihan ehkä hyvä juttu kuitenkin, että sitä vähän vielä mietitään, jos siinä ollaankin vähän ehkä epävarmoja ja näin edespäin. Mutta mä tiedän sen sun kannan silleen, että, niin kuin, että tietenkin se stressaa sua sikana, mutta ihan hyvä, että sitä niin kuin, sit tsekataan oikeasti, että sitten tulee toivottavasti se niin kuin 100% niin kuin totuus sitten kuitenkin. Ja mitä sulla on niin kuin plääneen sitten, olkoon sitten parin vuoden päästä vai oliko se nyt vielä 5 vuotta, kummin nyt se meneekään se tuomio, niin tota... Niin mitä mä sanoisin silleen, että niinku, sit kun sä pääset ulos, niin onko sulla selkeitä niinku, silleen, visioita, mitä sä aiot niinku, sitten tehdä sieltä päästyessä? On itse asiassa, mulla on itse asiassa tosi hyvä, siis tätä vankila-aikaa voi käyttää tosi hyvin siihen, että keksii ideoita ja miettii ja pohtii kaiken näköisiä asioita. Ja sitä mä tein tokalla tuomiollekin ennen kuin mä alkoin räppäämään. Itse asiassa mähän kirjoitin kaikki ne melkein riimit silloin, kun mä olin vankilassa. Sitten pääsin pois ja vaan julkaisin ja tein musiikkia. Ja sitten mulla oli hirveät unelmat matkustaa tonne ja tänne. Ja mä matkustin jonkun vuoden aikana jokin 13 eri maahan. Niin kuin ja kaiken näköisiä unelmia mulla oli. Ja mä totta kai toteutin sitten ne heti, kun mä pääsin pois. Ja totta kai nyttenkin, kun mä haluan elää rikoksentoa elämää, niin mulla on semmosia suunnitelmia, mitkä on totta kai rikoksettomia. Ja se totta kai mä oon aloittanut jo täällä nyt tekemään sitä kirjaa. Ja mulla on totta kai toinenkin semmonen visio, että mä tekisin vielä ehkä toisenkin kirjan. Sitten mulla on siviilissä joitain suunnitelmia, mutta katsotaan, että se on kumminkin aika pitkä aika se mun... Niin kuin, että siinä voi tapahtua kaiken näköisesti. Ja mä yleensä teen aina silleen, että jos mä teen jonkun projektiin, sanotaan vaikka nyt esim. Mä tein sen Pac-Man biisin, kun me puhuttiin, että miten mä tapasin sitä, niin mä tein sen biisin, ja sit se avasi mulle toisia niin kuin, muita ovia. Ja sit mä, okei, Stöö tuli sit siitä. Elikkä mä monesti teen silleen, että mä teen jonkun projektiin, ja sitten kun mä teen sen projektiin, niin se aukasi mulle muita ovia, ja sit se vie mut minne vie. Toivottavasti hyvä. Kun sanoit tuosta toisesta kirjasta, mikä olisi pläänissä, niin, kuin, niin mikä toinen kirja olisi? Se ensimmäinen oli tällainen suomi rap niin kuin vaara tai joku tämmöinen suomi rap. Niin, varjopuolet, niin se tarkoitan kyllä. Niin, niin mikä se toinen kirja, onko se niin kuin no, mä ajattelin, kun täällä vankilassa on ja täällähän näkee kaiken näköisiä persoonia. Tänne tulee niin kuin, kaiken näköisiä persoonia, värikkäitä ihmisiä ja sitten kun täällä on, kumminkin monta vuotta on ja näkee ja kuulee kaikenlaisia juttuja. Ja sitten muutenkin, jos rehellisi jollain, ihmisiä kiinnostaa kaikki tämmöinen, kun toi jotenkin niin... No, toi vankila tänne ei pääse niin kuin siviilisihmiset katsomaan, että mikä tää homma on. Ja sitten mä ajattelin, että mä oon kumminkin lusinut sen verran, että plus, että mä oon niin kuin vähemmistöön kuuluva ihminen. Mä oon lusinut erissä, niin kuin eri niin kuin, tuossa, anteeksi, mikä tää on...
Keravan vankila, mikä on nyt suljettu, sitten mä lusinut täällä, sitten mä lusinut Riksussa vähän aikaa, sitten nyt mä taas lusin täällä. Mä lusinut muissa niin kuin avovankiloissakin Käyrässä ja Suomenlinnassa. Mä ajattelin tehdä semmoisen vakirjan kaikista niistä vankila-ajoista, mitä mä oon ihan niin kuin niitä semmoisia ihmisiä, keihin mä oon törmännyt. Ja kirjoittaa vaan siitä kirja, koska mulla on vaan aikaa täällä. Mulla on aikaa täällä. Sitten se on oikeasti niin kuin tulee parempi olo, kun tietää, että okei, mä teen jotain. Ja sitten tulee hyvä olo totta kai siitäkin, jos mä nyt kirjoitan kirjaa ja kerron niin kuin ihmisille sen todellisuuden näistä paikoista. Ja sanotaan nyt, että yksikin lapsi on silleen, niin kuin, että no huhhuh, että en mä nyt tonne haluan mennä, että tuohan niin kuin räkispuuhaa tai ihan mitä tahansa. Niin se on aito positiivinen juttu. Ja mä oon elämässäni aika paljon ottanut enkä antanut. Niin ehkä olisi munkin, niin kuin, tuon ehkä se mun tapa sitten, mitä mä voin tehdä. Että mä kirjoitan nyt kirjoja. Välillä teen biisejä, jos tekee mieli tähän biisejä. Mulla on yksi toinenkin suunnitelma, mitä mä haluaisin tähän, mutta mulla on niinku turha puhua niistä vielä mitään, koska tavallaan siihen on niin pitkä aika vielä. Että, tai jos jo, totta kai mä tiedän, ehkä mulla voi tuo pieni tuomio, mistä mä tiedän. Niin. Sitten mä pääsen heti todentamaan. No. Tuli mieleen tuossa, kun sä oot kirjoittanut riimejä siellä ja näin edespäin, niin onko sulla muistis jotain pientä, vaikka joku nelonen, kasi tai jotain, jos sä oot heittää pienen freestyle? Ei freestyle, mutta jonkun sun jutun. Ei mulla ole mielessä mitään. Ne on kaikki paperilla vaan. Ne on kaikki paperilla, joo. Joo. Onko sulla niinku, millaisia aiheita niinku, oot käsitellyt? Niinku? Itse asiassa nyt mä oon vaihtanut. Mä en enää räppää mitään semmoista, joka niinku antaa semmoisen käsityksen, että mä jotenkin ihannoisin rikollista maailmaa tai että mä ihannoisin tämmöistä huumeiden myyntiä. Mä oon puhunut tästä Stönkaa paljon. Välillä musta tuntuu, että mulla on joitain biisiä, mitkä on tuonut negatiivista energiaa tähän maailmaan. Tää kuulostaa vähän vammaiselta nyt, mutta välillä on aikaa vaan miettiä, kun on linnassa. No, mä oon miettinyt tätä, että mulla on joitain biisiä, mitä ehkä niin kuin ihmiset voi kuunnella ja olla silleen niin kuin ihan vittu, tiedätkö, jossain gangstermoodissa. No mä en halua semmoista. Mieluummin mä teen semmoisen, tai enää halua semmoista, että mä nykyään olen tehnyt paljon semmoisia biisejä, missä niin kuin, tai kirjoittanut semmoisia, missä on niin kuin joku sanoma ja yleensä se on niin kuin. Mut fakta on siis, että mä oon elänyt tämmöistä elämää, että eihän mä voi kiistää sitä kokonaan, että niin kuin fakta, en mä voi tehdä noinkaan. Elikkä totta kai se on niin kuin, ne aiheet on samanlaisia, mutta mä yritän ehkä nyt enemmän tuua sen niin kuin, ehkä sen raadollisuuden ja sen, ehkä sen totuuden, eikä vaan sen, että sanotaan nyt, jos sä oot myynyt vaikka joku kilo jotain ja sit sä oot ihan haipeissa ja kirjoitat joku biisin, niin oikeastihan mä oon jäänyt kiinni monta kertaa, oikeasti mun perhekin on surrut näistä asioista, plus että voisi sanoa, että mä oon myynyt kuolemaa ihmisille, plus että monet ihmiset flippaa huumeista. Siis kaiken näköisiä juttuja, että ei vaan niinku toisi aina sitä hyvää puolta siinä niinku tässä maailmassa. Monestihan ihmiset vaan tuo sen, itse asiassa räppihän tuo tosi paljon vaan aina sitä, niinku sitä hyvää puolta siitä huumeiden myynnistä tai jengielämästä tämmöistä. Mutta kuka ikinä sitten muista, tai harva muistaa puhua siitä sitten, että en mä tiedä, myykö se jopa enemmän. Sitten itse mä huomannut senkin, että monet jätkät, jotka edes elää mitään rikollista elämää, niin nekin käyttää samanlaisia slangeja tai puhuu semmoista, niin kuin semmoisia asioita, mistä ne edes tiedä mitään. Joka enemmän vaan sitten syöttää sitä ihmisille sitä illuusiota siitä, että niin kuin, toi on joku cool juttu. Niin minä, kun mä oon oikeasti elänyt tätä elämää, niin mä tuon sen todellisuuden puolen, haluan tuoda. Ennen mä oon vaan tuonut semmoisia asioita, jotka on vähän niinku haipannut mua enemmän vaan niinku olemaan niinku rikollinen. Mä en tiedä, tajuat sä tätä hommaa. Joo, kyllä mä ymmärrän missä niinku. Mä oon vähän niinku enemmän, mä oon vaan niinku kirjoittanut biisejä semmoisia, jotka haippaa mua itseäni vielä enemmän olemaan semmonen niinku vittu, että vittu, I'm about this shit. Ymmärrät sen? Joo. Vankasta, mutta joo, mutta tommosta. Ja nyt mä en halua tehdä sille, vaan nyt mä haluan tehdä semmoisia biisejä, jotka niinku kertoo sen totuuden. Ne hyvät myöskin puolet ja sitten ne huonotkin puolet. Niin kuin vaikka vankiloista, no mulla on vankiloista rehellisesti aika paljon huonoja puolia. Tai semmoiset, siis mulla on rehellisesti vankilasta tosi huono niin kuin kuva. Niin mun mielestä mä oon hyvin pettynyt niin kuin vankiaineistoa ja kaikkea, mitä mä niin kuin oon. Täällä on vitu hyviä jätkiä myöskin, mutta se on vaan se yksi prosessa. Ja ne jätkät, jotka on hyviä jätkiä, niin siis niitä on todella vähän. Niin, mutta niin.
Ja mä unohdin muuten sanoa, sä sanoit mulle, että on mulla ketään kavereita täällä, keitten kanssa mä niinku oon. Niin onhan mulla paljon niinku kavereita, mä sanoin itse asiassa Petrit ja näin, joo mä sanoin ne, mutta onhan totta kai, että täällä on myös semmoisia, esim. Täällä oli yksi Jefe, tää Royce Corleone, mutta niin sen Corleone mä oon nähnyt tokalla tuomiolla ollut senkaan täällä. Täällä on ihmisiä sama, jotka pyörii, niin totta kai niihin tulee semmoinen, että tuu kaveri tänne ja syö tätä yhdessä. Totta kai, me ollaan ihmisiä. Niin, siis se on normaalia. Niin, ja olisi varmaan myös sille, mietitään silleen, että jos olisit vaan aina yksi jossain. Niin olisi se vähän niin kuin myös silleen, jollain tavalla voisi mennä myös vähän semmoiseen, tiedä, mikä se sana on, niin kuin, kun ei ole yhtään semmoisia sosiaalisia kanssakäymisiä, niin kyllä siinä voisi varmaan käydä vähän siitä, että sä jotenkin flippaat niin kuin, silleen, niin kuin mentally, silleen, niin kuin, meet ihan sekaisin, kun sä et niin kuin puhu kenenkäänkaan ja niin kuin, oot vaan niin kuin, jotenkin omissa oloissasi, niin kyllä niin kuin ihminen tarvii sosiaalisia kanssakäymisiä ja juuri näin. Miettii niitä ihmisiä, jotka on siellä, mikä se sana on siellä, niin kuin, eristyskopissa tai se eristys, niin just siellä, niin mieti niitä, jotka 3 kuukautta siellä, ne ei näe ketään ja eikä näe päivän valoa, niin se on vähän silleen, siellä seko on niin kuin aika heikko, eikö siis kovahermosetkin kaverit kyllä. Totta kai, totta kai. Onko siellä mitään muuta kysyttävää? Kysy vaan. Todellakin. Voidaan mennä seuraavaan aiheeseen. Tämä on sellainen, mitä mä kirjoitin tänne mun kysymyksiin ennen kuin, niin kuin me alettiin, niin kuin, tai ennen kuin me niin kuin, käytiin yhtäkään keskustelua ja näin edespäin, niin mulla tuli tämmönen juttu mieleen silloin, että et onko siellä niinku, koet sä niinku eriarvoisuutta siellä vankilassa sen takia, kun sä oot niinku räppäri, eli sun vähän niinku statuksen ja ulkopuolisen elämän niinku saavutuksen ja tollasen takia. Niin koet sä sen takia eriarvoisuutta, että kattooks sua jengi silleen vaikka, tai puhuuks jengi just siellä, että ah, toi on se räppäri, toi on se, joka on vetänyt keikkoja siellä, täällä toi on se tyyppi, jolla vaikka niinku kuuntelijoita niin kuin biiseissä puhutsä tai jotain tollaista. Vai puhutko vartijoista? No sekä että ihan kummin vaan. Sä sanoit itse siitä, että ne sä sanoit siitä, että vartijoita oli jotain ja jotain tollaisia tyyppejä, jotka niin kuin puhuu susta opana ja oli just jotain, että ah, sulla on biisi Kubenkaa tai tällaista, mutta niin kuin silleen yleisesti jotain, että niin kuin, onko jotain muita tapauksia, että sua on vaikka pidetty erillisessä arvossa? Totta kai tuo immukirja, kaikkihan lukee sen, niin totta kai esimerkiksi siitä, siis ihmisellä vartijat kutsumaan opana, joo. Mutta onhan mä ollut täällä vankilassa pyörinytkin, niin. Mutta sitten vangit, niin. Mutta mä tykkäänkin siitä. Mä tykkään, kun on semmosia nuorempia, vaikka ulkomaalaistaustaisia vankeja, niin ne aina voi tulla yhtäkkiä höpöttää. Silleen vaikka ikkunasta, että mä näen niitä ja mä puhun vaikka ikkunasta jonkun kanssa, että mä huuan. Että no niin, että mitä, ja sitten kuka siellä on, joku huutaa. Sitten mä vaan, että opa. Sitten on, aa, opa, miten menee? Sitten mä että kuka siellä? Sitten mä sanon jonkun nimen ja joo, ei mitään, minkä ikäinen sä oot? Ja sanoo 20, niin mä sanon, vittu sä oot nuoria. Tuommoista, niin kyllä no siis. Siis tuo on hyvä fiiliksen totta niin, kai, niin, kyllä tuo tulee aina semmoinen hyvä fiilis. Niin, eli kuitenkin siellä on siis jonkin verran sellaista, että sua katsotaan vaikka tähän sä oot se räppäri tai jotain niin kuin, vähän niin kuin silleen eri arvossa ehkä sen räppärijutun takia, vai? No joo. Mä en oikeastaan, no joo, kyllä jollain lailla. Täällä on kato niin kaikennäköisiä ihmisiä, joilla oikeasti voi olla, että ne on tosi syrjäytyneitä, niin ihan sama joillekin se, että ne on vaikka jonkun temppari julkiksen niin kuin vaikka tuttu, niin se on, niin voi olla iso juttu. Niin kuin oikeasti silleen, että kaveri on. Ei ehkä noin, mutta kumminkin, siis niin, täällä on kato niin syrjäytyneitä ihmisiä, niin ehkä se on joillekin voi olla iso juttu. Ja toki kaikille. Joo. Mulla tuli mieleen sellainen, että niinku tämä haastattu, mitä me ollaan tehty, niin tämä on jo sillä aika pitkä, niin tässä voisi olla ehkä parempi, että me ei mennä niin syvälle silleen, että miten sä aloitit tekemään musaa ja tällaista. Me voitaisiin tehdä semmoinen toinen haastis, jossa me paneudutaan niinku sun uraan ja niinku sun musiikkiin syvemmin, sit vaikka kun tulee seuraava sinkku tai vaikka albumi tai jotain, koska tämä on nyt ollut semmoinen tosi vankilakeskeinen haastattelu, niin musta tuntuu, että me voitaisiin pitää tämä myös sellaisena. Ja sitten se toinen haastattelu voisi olla semmoinen, missä voitaisiin puhua just sitä, että kun mulla on tää kysymyksiä, että miten sä aikoinaan päädyit tasoille ja nyt tällä hetkellä Amusella. Miten niinku, niin todellakin, koska niinku mä oon kirjoittanut tämmösiäkin tänne ylös ja just sille, mistä oot saanut vaikutteet musiikin tekemiseen ja et mitä sä oot siellä Amusella tällä hetkellä näin edespäin, niin laittakaa kommenttia alas jengi, jos te haluaisitte sitten niinku seuraavan singlen tai vaikka albumin kohdalla, että me tehtäisiin semmoinen niinku syventävä niinku suhun vähän niinku liittyvä semmoinen henkilöhaastattelu, missä me puhutaan niinku sun
niin kuin musiikillinen historia silleen läpi. Mutta tota, siitä puheen ollen tulevasta musiikista ja näin edespäin, mikä on plääni muuten tulevan musiikin suhteen, onko jotain sinkkuu mahdollisesti tuossa kohta tai vaikka EP-albumi? Mä äänitin vähän aikaa sitten Pastorin kanssa yhden biisin. Sano sitä. Siis pastori äänitti minua. Siis täällä on niinku Kivitalossa. Mä en itse asiassa ole kuullut ikinä kenenkään äänittävän Kivitalossa, mutta täällä Sörkössä niin on yksi pastori ja mä pyysin sen äänittämään yhden biisin. Oho. Mulla meni se Stern kanssa se biisi, meni Spotifyssa, oliko se 171 siellä Spotifyssa. Sitten mä olin niinku, mä itse asiassa mietin yhdessä vaiheessa, että menisi räppään, että mä jaksas sitä. Ja sitten kun se meni niin hyvälle siellä, se antoi vähän intoa ja sitten mä otin yhteyttä pastoriin ja sanoin, että mä haluan äänittää yhden biisin. Sitten mä itse asiassa äänitin sen ja nyt se pitää lähettää Akimille. Katsotaan, mitä Akim tekee. Aika katsotaan, siis onko niin, siis niinku, siis mikä on Kivitalo? Siis Kivitalo on Sörnäinen, niin kuin, että tää on, niin kuin, on Avotalo, sitten on Kivitalo, Sörnäinen on Kivitalo, niin. Saramäki on Kivitalo. Okei, mä mietin, se on vaan joku, onko se joku vähän niinku termi jollekin tietylle mestalle sieltä tai jotain, mutta okei. Mä kelasin, että se on jotain omaa kieltä. Niin. Avotaloon, katsot siellä. Avotalostahan mä pääsisin vaikka nyt jonnekin, mä pääsisin vaikka sun luo. Niin. Joo. Mä katsan. Kerro siitä biisin teosta siellä, koska kyllä kuulostaa aika jotenkin crazy silleen. Siis pastori otti oman tietokoneen, se otti sen mukaan ja sit se pisti sen vaan siihen ja sit sillä oli ne jotkut laitteet. Ja sit mä oon tottakai ollut monesti, kun muut äänittää mua, niin mä osasin suunnilleen. Ja sitten se vähän oli, sit me opittiin vaan nopeasti siinä ja sit mä äänittiin suunnilleen ja lähetettiin vaan se eteenpäin. Tai pastori. Siis tosi siistiä, koska mä just kelasin sille yksi juttu, mitä mulla tai kysymyksissäkin, että pystytkö äänittää siellä jotenkin musiikkia, mutta sit mä niinku skippasin sen silloin aiemmin, koska mä just olin silleen, että no fucking way, et sä niinku pysty siihen. Niin silleen, et, niinku, koska mä jotenkin itse ajattelin silleen, että et siellä ei niinku saisi tehdä musiikkia, mutta jotenkin tosi siistii, niinku, että siellä pystyy tehdä noin ja niinku, silleen hienoa, että vähän niinku sua ei stopata silleen, että hei, niinku, Mä sanoin, että mä kirjoitin sitä kirjaa, mä oon kirjoittanut 100 sivua. Sitten mä sanoin tälle yhdelle ohjaajalle, että hei, mä halusin lähettää sen niinku eteenpäin kustantajalle ja bla bla bla. Niin sit se, oli sille, sit se auttoi mua sen suhteen, että se meni ihan Uuranmäelle, eli tää on meidän apulaispäällijohtaja tai joku semmonen. Niin meni sen luo ja sit se tuli takaisin, oli muistitikko ja se sanoi, että joo, että sulla on nyt tämmönen, että sä saat sitä käyttää, kun tuolla meillä on yleinen tietokone tuolla, missä ei ole tietenkään nettiä. Mä en tiedä, miten se on tuolla meidän osastolla. Yleensä sitä ei ole, mutta se on jotenkin nyt tuolla ja mä oon siihen kirjoittanut sitä. Niin se antaa mulle nyt luvan käyttää sen muistitikun, että mä saan sen, että mä saan niinku lähetettyä sen eteenpäin ihmisille. Elikkä, tosi hieno, todella. Niin, siis elikkä, siitä pick up kyllä silleen, että niinku. Kyllä, siis ihan niinku. Ja sit kun puhutaan näistä vartioistakin, mä dissasin niitä vartioita, niin nekin on loppujen ihmisiä, niin eihän me voi kaikkia vartioita dissata. Paitsi yhden jutun mun on pakko sanoa ihan kaikille Suomen vitun niinku vankiloille. Niin, mä en tajua mitä narikassa olevilla vartijoilla on ongelma, mutta ne on kaikissa vankiloissa ihan vitun kusipäitä ihmisiä. Semmosia, jotka ei nosta persettään ikinä minkään syyn takia. Tiedätkö, narikka on se, missä tavallaan vangit, niiden kaikki tavarat ja vaatteet on siellä, ja niille voidaan tuoda vaatteita ja näin. Niin ne on niin laiskaa porukkaa siellä, en mä tiedä mikä juttu se, että minkälainen niinku joku historia niillä on, että, tai siis en mä tiedä mikä siinä on, mutta se kulttuuri, mikä niinku niillä on, niinku narikan vartioilla. Niin onks on, se siis ne on ihan vammaisia ymmärrät. Onks se sellasia, sano vaan. Siis ne on semmosia, että olisi vaikka kerran kuussa on narikka, että saa niinku mennä hakemaan omia vaatteita, tai jos sulla on mennyt joku paita rikki tai tää. Esimerkiksi meillä saa olla vaikka nyt 2 tämmöstä paitaa täällä. Sitten joskus, kun sä yrität niin kuin antaa vartijalle, että hei, voit sä niin kuin antaa tämän pois, että mä saan toisen tilalle. Niin ei, että narikka ei toimi noin, että kerran kuussa voi mennä. No sitten, kun tulee se kerran kuussa, että voi mennä, niin se on joskus peruttu ja joskus ne ei vaan huviksi vaan ota vastaan. Siis ne on ihan vammaista porukkaa, varsinkin jos olisi Saramäessä tai täällä ja niiden kanssa, kun tulee taloon, niin sun pitää olla tekemisissä. No, mun pitää katsoa elää vielä täällä aika monta vuotta, niin ei saisi niin paljon haukkua näitä ihmisiä, mutta on narikan vartijat, ne on niin vammaista porukkaa, että olla he vaan. Okei. No, onko se sitten semmosia
isoja jätkiä, jotka vaan vetää donit ja jalat pöydällä siellä ja on silleen, joo, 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 en mä. Siis aina nyt on ärsyttävintä vartijassa, aina kun sä kysyt niiltä, että hei, voisiko vaikka päästä soittamaan tai että saisiko jonkun paja, niin katsotaan myöhempään. Ikinä ei voi sanoa vaikka niin kuin ihan vastausta, että hei, että kyllä voit, aina katsotaan myöhempään. Sitten sä elät semmoisessa niin kuin epätietoisuudessa, että pääsenkö mä niin kuin nyt oikein soittamaan. Tämähän on niin kuin samalla lailla, niin kuin, vähän niin kuin armeijassa on sama juttu, että siellä pyydetään jotain juttu, niin se on siellä just samalla lailla, niin kuin, että no, mä nyt tiedän ja katsotaan, jos on fiilistä, niin katsotaan nyt ja tai katsotaan myöhemmin ja en mä nyt ole ihan varaama ja katsellaan. Ja... Tosi, mutta se on hauskaa välillä. Välillä se on hauskaa, mutta sitten mä arvostan aina, kun tulee sitten semmoinen oikea vartija, joka on hyvä, niin kyllä mä arvostan aina sitä, koska se ei ole itsestäänselvyys. Joo. Silloin kun on oikea vartija, joka on hyvä, niin silloin pitää olla myös häntä kohtaan hyvä. Jotkut rikolliset voi nyt olla silleen, että mitä vittua toi jopa puhuu. Mutta näin se on mun mielestä. Jos joku ihminen on hyvä sua kohtaan, totta kai, niin kuin, no, tää on ehkä rikosmyönteistä ajattelua tai jollain lailla, mutta onhan totta kai on niin kuin rajansa kumminkin, että miten niin kuin, no miten ollaan niin kuin tekemisissä virkailijoiden kanssa, kyllä. Mutta jos joku ihminen on niin kuin asiallinen sua kohtaan, niin ethän se silloin käyttäydy sitä ihmistä kohtaan niin kuin tympeästi. Esimerkiksi me pelataan ulkona, sitten meillä on se pallo siellä. Sitten me ollaan totta kai häkissä ja monesti me pelataan, niin pallo menee yli niin kuin sen niin kuin aitauksen tai mikä se on. Joo. Onko se häkki? No joku tommonen, niin. Niin, no kumminkin. Niin se menee aina yli siitä. Sitten meidän pitää aina heiluttaa kättä, että hei vartija, että voit sä niinku heittää palloa. Sitten jotkut aina tulee, että kerran vaan teen. Okei, ne tekee se heittää pallo. Sitten voi olla niitä, jotka on vaan saman tien silleen, että en mä tuu hakemaan sitä. Sitten oot silleen, mitä vittua? Sitten se on, että en mä tuu, en mä mitään juokse teidän pallojen perässä, mutta ei ole palkattu siihen. Sitten mua aina silleen, että me ollaan ihmisiä, että sunhan pitäisi olla vähän inhimillinen tämän asian kanssa, että niin kuin, ei me tahalteen potkasta tuota palloa tuonne yli, että, niin kuin, että sä nyt haet sen sieltä. Mutta sitten on joitain ihmisiä, jotka hakee, ja aina silloin kun ne hakee, niin mun mielestä pitää sanoa niin kuin oikeasti, että hei kiitos paljon, koska se ei ole päivän selvä. Niin, kyllä. Mutta se on vitun mielestä ärsyttävää, kun on niitä pamppuja, jotka on vaan silleen maha. Sitten sä oot silleen, mitä vittua, että niin kuin, luet sen mitä. Niin, kyllä. Se on tosi ärsyttävää. Ei, tuli vaan mieleen, mä haluan palaa äkkiä tohon, että sä teit biisin siellä sen pastorin kanssa vielä, kun on pari minuuttia aikaa. Niin, todellakin. Onko sulla silleen, niin kuin mahdollisuutta mennä sen kanssa uudestaan? Oletteko te puhunut silleen, että vaikka kerran viikossa tai... Mä yritin sille heti sen jälkeen, että mulla onko toinenkin biisi, mun haluan äänittää. Sitten sille vaan, että joo, että katsotaan sitten, kun mulla on aikaa. Että totta kai, että, niin kuin, että se teki sen ihan minun takia. Että se, niin kuin, sillä on muitakin asioita. Sillä on täällä monta vittu 100 vankia, ketä se pitää, niin kuin, se pitää tehdä pastorityötä ja näin. Että se ihan mun, ihan minun takia niin kuin tuli äänittää. Että siitä mä arvostan häntä todella paljon. Arvostan näitä päihdeohjaajia, joita täällä on, Elisa ja Milka, nekin hoitaa täällä koko ajan meidän asioita, ne on hyviä ihmisiä, niitä mä arvostan tosi paljon, ne on pistänyt tästä monta jätkää eteenpäin. Joo. Sitten se vartija, joka on täällä Mäenpää, se on aina tosi asiallinen, siitä mä tykkään tosi paljon. On joitain vartijoita semmosia, että ymmärrät, että jos mä näen ne tuossa, mä en puhu niille mitään. Koska mä tiedän, jos mä puhun niille jotain, ne pilaa mun päivä. Niin, sitten joitain semmosia vartijoita, että mä vaan tiedän, että kun se on siellä paikalla, että mä asioin sen kanssa. Ja se Mäenpää on esimerkiksi semmoinen. Joo. Että sen kanssa mä... Esimerkiksi nyt täällä on semmoinen käytäntö, että vartijan kanssa pitää sopia, että milloin nämä skypet on. Niin Mäenpää tietää aina, että mä yleensä pistän 15.00. Ja aina kun mä puhun hänen kanssa siitä, niin ei mitään ongelmaa. Sitten on jotkut, jotka voi olla yhtäkkiä, en minä perkele tiedä, miten tää tehdään, niin te lähdette kaikki nyt 10 aamulla niin kuin jonnekin vittu ryhmäskypeästä. Kaikki on silleen, mitä vittua? Että ei me tehdä tällä osastolla näin. No minä en tiedä muuta, niin en mä ole ainakaan yksitelleen teitä vittu skypettää. Sitten sä oot vaan, aijaa. Ymmärrätkö? Sitten mä oon muistaa sitä. Että en mä mene unoha se. Sitten Mäenpää tulee ja mua silleen, kiitos Juha, että no niin, että voit sä, että sopiko, että niin kuin kirjoitat vaikka jonnekin lappuun, että mä oon 15.00 sunnuntaina. Joo, totta kai, boom, siinä kaikki. Mulla oli semmoinen tauko, että mä tein vähän aikaa, sitten mä halusin luovuttaa sen pois. Joku oli mulle silleen, että joo, että lähetä se niin kuin postissa. No ei se
mahu postiin. Sitten mä, että onko mahdollista, että mä voin antaa sen niin kuin näin. Sitten onneksi on semmoisia, että tämä esimies oli ihan asiallinen, että se sai se tehtyä sen silleen, että mä pystyn vaan antaa sen. Eikä hirveä säätäminen. Jos olisi ollut toinen esimies, olisi voinut olla ihan hyvin silleen, että kyllä sun pitää nyt perkele tuohon postiin vaan laittaa se. Että ei siinä mitään muuta. Sitten sä oot aijaa, okei. No mutta on hyvä, että jotkut noista antaa semmoista ymmärrystä silleen kuitenkin, että hei ihan oikeesti, ei tää mahu postiin, niin pistetään niin, nyt, niin, niin kuin annetaan nyt käsintää tai silleen. Juuri näin, mutta nää on kato tämmösiä. Tää on niin, kuin niin välillä semmoista, niin kuin, että se on vaan tuurista kiinni, että jos sulla tulee joku ihan uuvatti jätkä siihen, joku ihan niin kuin idiootti jätkä tulee, niin sit sun pitää, sit sä oot sen idiootin kanssa ja silloin niin kuin, se voi tehdä niin kuin sun kanssa ihan mitä haluat, koska sä oot aika heikossa asemassa kumminkin, jos sä oot vanki. Niin sit sä vaan oot siinä. Sit on joitakin semmoisia ihmisiäkin, että meillä annetaan niinku lääkkeet. Esimerkiksi monet syö esim. Täällä ketipinoria nukkuakseen tai mitä kaikkea niitä on, että nukkuu. Ja sitten kaiken näköisiä. Ja sitten joskus on jossain hammaskipien saa buranaa tai mitä tahansa. No, niitä, jotka jää yli, ne lääkkeet, niin ne ei saisi jäädä sun selliin. Jotkut varmasti, jos ne tekee vaikka ratsia, niin ne tulee sun selliä kattoon ja ne näkee sen lääkkeen. Nehän tajuaa sen, että okei, no tää lääke on jäänyt tästä jostain vaikka entisestä buranasta. Tai jostain, niin kuin jostain entisestä, vaikka sulla on hammaskipuja. Ja sit sä oot saanut sen, että se on jäänyt sen. Taas jotkut voi tehdä siitä merkinnä. Ja sit sä saat merkinnä jostain ihan turhanpäiväisestä asiasta. Elikkä se on tosi semmoista, niin kuin, että mut nekin on ihmisiä. Hei, kiitos paljon äijälle, että lähdit tähän mukaan. Saati oikeasti tosi mielenkiintoinen setti ja viimeinen tämmönen niinku, ei viimeinen kuin siis alkoi, ensimmäinen tämmönen niinku etähaastis, mitä mä oon tehnyt. Ja tota, tehdään sitten se seuraava, kun tulee uusi EP, single, albumi, mitä ikinä. Niin tota, joo. Tehdään. Mut hei, meidän on pakko lopettaa. Kiitos kaikille, jotka tsekkasivat. Niin, katsotaan, moi. Toi äskeinen outro oli jotenkin tosi hätiköity, niin mä haluan ottaa se vaan uusiksi. Just silleen haluan kiittää tähän loppuun jengiä, jotka just on silleen katsonut tämän videon loppuun asti. Toivottavasti viihdytte videon parissa ja laittakaa vaikka kommenttia alas, että niin kuin, et, mitä fiilasitte videosta ja näin edespäin. Ja tota, tuolla alhaalla linkit mun ja Opan IGC, niin tota, käykää seuraa meitä molempia ja just silleen käykää kuuntele Opan uut biisiä, mikä tuli silloin kuukausi pari sitten ulos, et halua kuulla Feed Evil Stir, missä mäkin olen musavideossa mukana. Se mistä puhuttiin siinä alussa. Ja tota, tosta näkyykin tuolla, noin kun katsotte tonne näyttöön, noin siinä näkyy mun hiirikin. Niin, niin tuolla näettekin, että me ollaan puhuttu silleen niinku monena eri sunnuntaina niinku ja tää on ollut pitkä prosessi. Kiitos vielä kaikille, jotka tsekkasivat tämän videon ja nähdään ensi videon parissa. Se on moi!